No niin, tervetuloa hyvä yleisö tähän hyvä yleisötilaisuuteen, joka koskee Maaningan tuulivoimahanketta. Olen Tuukka Pahtamaa Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja ELYhän toimii yva-lain mukaisena yhteysviranomaisena näissä hankkeissa, joista yva-menettely vaaditaan. Tässä hankkeessa on myös samalla tuulivoiman yleiskaava luonnos nähtäville ja siitä kerrotaan myös tänään. Ehkä ihan aluksi tässä on niin kuin, ihan muuta asiaa, niin Kuusamon kaupungilla kaivovesiasia, niin ole hyvä, voisit mainostaa. Joo, hei, hyvää iltaa, olen kaikki. Mä olen Raimittu Oikeastarkastajan ryhmänkoista valvonnassa. Ja ELY-keskus tarjosi kahvit ja marjapiirakat ja Kuusamon ympäristövalvonta tarjoaa alukkaille tänä iltana kaivoveden näytteenottoa varten pullosetin ja näytteenotto-ohjeet. Ja näytin lähetteenissä tuossa oven vieressä, että tuossa, jos teitä tuntuu, että haluatte tutkia kaivovetemme, lähitulevaisuudessa, niin tulkaa siis hakemaan näytteenottosettiä. Tässä on lisää vielä asiasta. Niin, hyvä tieto, jos voit kertoa näitä näytetulleista matkaa, jos haluaa. Tosiaan Maaningan tuulivoimahanke, tämähän on EPV-hanke ja meillä on tuossa asialistan mukaan niin hankkeen esittely Heini Ervasti EPV:ltä kertoo ja on paikalla. Tänään meillä on Ari Soininen myös EPV:ltä. Ja YVA ja kaavakonsulttinahan toimii Sito Oy ja YVAn avaa Sonja Oksman Sitosta ja sitten Timo Huhtinen kertoo tästä osayleiskaavasta. Ja heitä saatte tarkempaa informaatiota näistä. Voitaisiin oikeastaan ihan alussa käydä läpi tämä YVA-menettely, mikä tämä YVA nyt on ja miten se kytkeytyy tuohon sitten tuulivoiman yleiskaavaan, joka on varsinaisesti se asiakirja, jonka myötä sitten voidaan lähteä tai toimija voi lähteä lupaa hakemaan näille voimalaitosten rakentamiselle. Eli tämmöinen yhteenvetotilanne Pohjois-Pohjanmaalta. Meillähän on tuulivoimaa kehitelty vuodesta 2007. Ensin oltiin tuolla merellä. Merituulivoimahankkeet lähti liikkeelle ja 2011, kun valtakuntaan lanseerattiin tämä syöttötariffi tuulivoimahankkeelle, niin aika voimaperäisesti lähdettiin tänne maa-alueille ja varsinkin tuonne rannikolle, niin siellähän tietysti tuulee hieman enemmän niin näitä hankkeita synty, mutta kuitenkin tänne sisämaan puolellekin on tullut sitten tuulivoimahankkeita ja osa näistä aika isojakin. Meillä on tällä hetkellä Pohjois-Pohjanmaalla toiminnassa jo 174 tuulivoimalla ja rakenteilla on tällä hetkellä 63 voimalaa, eli tehotaan niin tuommoinen 700 megawattia olisi niin kuin ehkä ensi vuoden loppuun mennessä jopa jo rakennettu Pohjois-Pohjanmaalla. Ja sitten jos ajatellaan potentiaalia eteenpäin, niin laivoimaisia tuulivoiman yleiskaavoja meillä on kaikkiaan jo 40 ja niissä on sitten maa-alueilla yli 400 voimalaitosta ja merialueilla 152 voimalaitosta. Et jos sitten nythän tämä syöttötariffikiinti on täynnä, että sinne ei enää pääse, mutta jos aikanaan sitten kenties ensi vuoden syyspuolella tulee uusi tuotantotukilaki ja se tukee myös tuulivoiman rakentamista, niin toimijoilla on sitten mahdollisuus näitä hankkeita viedä eteenpäin. Sitten näissä suurissa tuulivoimahankkeissa, jos on 10 tuulivoimalaitosta tai enemmän, niin niissä YVA-menettely on pakollinen suoraan lain nojalla. Ja tällaisia hankkeita meillä on jo läpikäynyt YVA-menettelyn 30 kappaletta ja meneillään on 9 tai jopa alkamassa. Meillä on pari hanketta alkamassakin YVA-menettelyn, että kyllä näitä vielä niin kuin viriä näitä hankkeita, mutta selvä suuntaus nyt on ollut, että ollaan niin kuin menossa YVAssa niin kuin loppusuoralle ja tuulivoiman yleiskaavoitus on ollut myös niin kuin päättymässä. Mutta tuossa vielä on nämä kunnat, eli maa-alueella 14 kunnassa on tuulivoiman yleiskaavoja laivoimaisena ja Raahessa on 7, se on
suurin määrä kaloilla 6, pyhällä 5, iissä 4, siikalla 3 ja niin edespäin. Eli tuolla rannikolla näitä nyt sitten eniten meillä on. Tuossa vielä näitä voimalaitosmääriä näissä yleiskaavoissa, eli Kalajoella on eniten 74 ja Pyhällä 66, Raassa 57. Eli kyllä näin niin maisemakuvassa jo tänä päivänä tuolla rannikolla paikoin näkyy, ja nyt sitten kun rakennetaan lisää, niin varsinkin kasitien varressa niin on selkeä maisemakuvan muutos kyllä tulollaan. No sitten tämä hyvä menettely, niin tosiaan aika tasan vuosi sitten, taas ensimmäinen päivä joulukuuta, niin oltiin tässä samassa tilassa, ja silloin tämä YVAn arviointiohjelma oli käsittelyssä, eli silloin puhuttiin suunnitelmasta siitä, että minkälainen hanke, minkälaisia vaihtoehtoja, mitä arvioidaan, ja siitä sai antaa palautetta, ja ely-keskus antoi sen oman lausuntonsa tammikuun lopussa, ja nyt ollaan ihan vastaavassa toisessa vaiheessa YVAan liittyen, eli on arvioitu nämä vaikutukset, ja nyt kuullaan siitä, että mitä mieltä ihmiset on, ja eri viranomaiset, ja kuka tahansa haluaa kantaa ottaa, niin voi ottaa kantaa siihen, että mitä tästä nyt sitten pitäisi ajatella, minkälaisia vaikutuksia, onko nämä arvioitu oikein ja riittävällä tavalla ja niin poispäin. Eli tänään ollaan täällä käynnässä ja huomenna ollaan tuolla osiolla ja kerrotaan näistä ja kuullaan sitten mielipiteitä ja yritetään vastata teidän kysymyksiin. Ja palautetta voi antaa tuonne tammikuun puoleen väliin mennessä, eli 14. päivä tammikuuta. Tähän hyvä menettely voi ELY-keskukselle antaa kirjallista palautetta, ja ELY antaa sitten oman lausuntonsa 2 kuukauden päästä, eli maaliskuun puolivälin mennessä. Mutta sitten tässä kaavassahan on oma aikataulunsa, eli siitä kuullaan lisää, mutta se on nähtävillä nyt 30. joulukuuta asti, ja siitä palautteet annetaan sitten Kuusamon kaupungille, oliko yhdyskuntalautakunnalle. Niin. Kyllä, joka sitten käsittelee tämän kaavan. Eli kahteen asiaan voi antaa nyt samanaikaisesti palautetta ja vähän niin kuin eri paikkoja sitten hyvä se palautetta. No ELY-keskus, kun hyvä raportti meille tulee yleille, niin pyytää lausuntoja mahdollisimman monelta sellaiselta taholta, jolla me ajatellaan, että voisi olla niin kuin intressi lausunto antaa ja kommentit antaa. Ja yleensä me pyydetään ehkä 35-40 lausuntoa ja tässä nyt listaa sitten näistä eri tahoista, joille tämä raportti on lähtenyt. Ja toivotaan näitä palautteita. Siinä oli painossa kai tullut hieman ongelmia, että ne oli vähän niin kuin irtolehtipainoksena, mutta kyllä se raportti sinänsä siellä ihan kokonaisuutena on, että me ollaan jonkun verran saatu jälkeenpäin näitä sidottuja, niitä nyt yritetään sitten postittaa jälkeenpäin vielä joillekin tahoille. Eli YVA-menettely on tosiaan tämmöinen päätöksentekoa ennakoiva ja menettely, jossa selvitetään ympäristövaikutuksia ja pohdiskellaan sitä, että jos hanke aikana toteutuu, niin millä tavalla voidaan näitä mahdollisia ympäristöhaittoja lieventää. Eli YVA-menettelyssä ei tehdä päätöksiä, mutta se on toisaalta päätöksenteon edellytys silloin, kun YVA vaaditaan, niin kuin tässäkin hankkeessa se vaaditaan, niin kaupunki ei voi hyväksyä yleiskaavaa eikä myöntää rakennuslupia voimalaitokselle, mutta tämä YVA-menettely on päättynyt ja siitä on saatu ELY-keskuksen lausunto. Ja tässä on vielä tarkemmin kuvattu sitten YVA:n ja kaavan yhteensovittamista, eli tuulivoimahankkeet on tyypillisesti sellaisia, joissa tämä YVA-menettely ja luvitus on aika hyvin yhteensovitettavissa menettelyitään sillä tavalla, että nytkin kun meillä tämä YVA on tuolla janan yläpuolella valmis, YVS-raportti on nähtävillä, niin samaan aikaan meillä voi olla, ja tässä tapauksessa onkin tämä kaavaluonnos myös nähtävillä. Ja sen jälkeen, kun ELY-keskus antaa YVAsta lausuntonsa, niin YVA päättyy siihen ja sitten kaava etenee kaavaehdotusvaiheeseen ja kaupunkihan käsittelee sitten aikanaan tuon kaavaehdotuksen ja tekee siitä päätöksensä. Eli nämä menettelyt pystytään niin kuin yhteensovittamaan ja YVA-lain mukaiset selvittelyt ja maankäyttö- ja rakennuslain mukaiset selvittelyt pystytään yhteensovittamaan ja hyödyntämään sitten siinä kaavatyössä näitä YVAn
hyvän tuotoksen. Keskimäärin ehkä tuommoinen 1,5-2 vuotta menee tuohon koko prosessiin. Ja tässä hankkeessa niin näyttä sitten se keskiarvoaika niin on kyllä tässä ihan niin kuin täyttymässä. Mutta Jyvasta ehkä tämän enempää ei, että tämä arviointiselostus on tosiaan nähtävillä Kuusamossa, Posiossa, Sallassa ja tai Sallankin kunnanvirastoissa ja pääkirjastoissa sekä ELY-keskuksessa. Tammikuun 14. päivän asti näitä kannanottoja pyydetään ja myös sitten YVA-sivuilla on nähtävissä ja sieltä voi sähköisenä sitten käydä tätä asiakirjaa katsoassa. Olisiko tähän YVA-menettelyyn kommentoitavaa tai kysyttävää? Onko tästä niin kuin erilaisia ajatuksia? Tässä meillä oli useampia esityksiä joka esityksen jälkeen, niin pientä keskustelua, mutta sittenhän meillä on se loppukeskustelu siellä lopussa, jossa viimeistään vastataan ja pyritään kartoittamaan, että minkälaisia ajatuksia teillä on. Mutta jos ei tässä sen kummempaa, niin ehkä mennään sen asialistan mukaan, niin siinä taisi olla Kuusamon kaupungin puheenvuoro seuraavaksi ja taisi olla niitä Vuokko Pannula-Otto. Kerrot Kuusamon ajatuksia ja jotakin ainakin. Ole hyvä. Kiitos, mutta jotakin ainakin. Hyvää iltaa. Vuokko Pannula-Otto, toimin Kuusamon kaupungissa kaavoitusarkkitehtina maankäytössä. Ihan lyhyesti kerron tuulivoima ja Kuusamo. Meillä on aikaisemmin aloitettu yksi ainoa tuulivoimakaavahanke tuonne Mäkiahoon. Siinä kerettiin tehdä selvitykset ja luonnoskin kerettiin laatia, kun tuli sitten torppaava lausunto puolustusvoimilta. Siinä oli 9 voimalaa, joista onnistui vain 4 ja kaavahanke jäi siihen. Ja se luvitus hoidettiin sitten suunnittelutarveratkaisuna. No nyt ne 4 voimalaa pystyssä tuolla Posion rajalla. Mutta sitä mä en tiedä, että joko ne Posion puolen voimalat on pystyssä. Se, no sitten siellä on ne kaikki. Sitten meillä on toinen hanke tuonne Hyvävaaraan ollut suunnittelutarveratkaisun pohjalta. Onkohan siellä 5 vai 4 voimalla, mutta se meni valitukseen ja sen tilannetta en tiedä, minun mielestä se seisoo. Puolustusvoimat oli siinä se, joka sen hankkeen kautta, sen Hyvävaara-hankkeen. Joo. No niin, nyt ollaan tässä vaiheessa, että varsinaisesti meidän ensimmäinen tuulivoimakaava on nähtävillä nyt sinne joulukuun 30. päivään. Ja kerron vielä lopuksi siitä kaavaprosessista nopeasti, mutta ennen sitä haluan jotakin sanoa meidän yleiskaavasta. Meillähän voimassa olevassa yleiskaavassa, joka tuli lainvoimaiseksi 2009, niin siinä ei ollut tuulivoima-alueita osoitettu mihinkään. No nyt tässä päivityksessä, joka nimettiin jo sitten strategiseksi yleiskaavaksi, niin siihen on merkitty ne 3 aluetta, mitkä on maakuntakaavassa. Ja sen lisäksi sinne on merkitty tämmöiset potentiaaliset tuulivoima-alueet, jotka toistaiseksi ainakaan eivät vielä ole maakuntakaavassa, mutta kaupunki on joka kerta, kun maakuntakaavasta on kysytty lausuntoa, niin kaupunki on lausunut, että yhdyskuntatekniikan lautakunnan suulla, että tämän strategisen yleiskaavan mukaiset nämä potentiaaliset tuulivoima-alueet, joihin tämäkin maaninka kuuluu, niin pitäisi siihen maakuntakaavaan saada. Koska sehän tarkoittaa sitä, että kun hanke on suuri, ja jos ei sille ole varattu
maakuntakaavassa paikkaa, niin se menee yhtyyn se hanke. Sitten vielä prosessista nopsasti, niin tämän luonnoksen nähtävillä olon jälkeen käsitellään palaute, tarkoittaa viranomaisten lausuntoja ja sitten mielipiteitä kansalaisten ja yhdistysten ja keltä kaikilta tulee mielipiteitä, niin niiden käsittelemistä, niistä valmistellaan sitten lautakunnalle esitys ja lautakunta päättää tarvitseeko muuttaa tätä kaavaluonnosta millään tavalla ja minkälaisena se sitten laitetaan ehdotuksena nähtäville. Mä en nyt enää muista, että minkälainen aikataulu. Muistatko Timo, minkälainen aikataulu oli sen ehdotuksen suhteen? Joo, se on siellä mun talossa tulee myöhemmin, mutta se on ajatus, että maaliskuun kierteillä olisi se ehdotus jo valmis. Joo, elikkä sitten on tämä sama menettely, että ehdotus on nähtävillä vähintään sen 30 päivää ja sitten on taas mahdollisuus jättää muistutus tästä ehdotuksesta, jonka jälkeen se palaute taas käsitellään ja viedään lautakuntaan. Ellei kaavaan tule mitään erityistä muutosta, niin lautakunta sitten esittää sitä kaupunginhallitukselle ja edelleen valtuustolle hyväksyttäväksi. Että semmoinen se on se prosessi tässäkin kaavassa. Mulla ei sitten... Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Voisiko tähän kaupungin ajatuksiin kommentoida? Ei tähän tuli, mutta tuossa tuli tuo yleiskaava, että 10 muutosta posien puolelta, niin aika liukasta tahti, että 10 vuosia, että mä törmäsin ihan samaan tavallaan, että yleiskaavia ei tarkastella 10-15 vuoden väliin. Teillä on hyvä järjestys, kun se saattaa jo 10 vuoden siellä uuden yleiskaava. Tämä oli niin uutta tietoa, että yleiskaava ei jää niin liukasti muutella. Jos on tarvetta, sitä mukaan kunnassa on tarvetta. Joo, niin. Meillä on ollut. Ei muuta, et mä liity tähän. Joo. Teillä on muutama kiele kuin meillä. Selvä. Varmaan sitten puhutaan EPV, eli hanke vastaavan ajatuksia, eli ei ehdottomasti ole hyvä. Kiitos. Sanotaan täältä suoksua. Suomisen arvi EPV-tuulivoimasta on myös täällä sitten paikalla. Ja toimin EPV:ssä ympäristö- ja maankäyttöasioiden parissa. Ja ajattelin tähän alkuun sitten, että ensin kerron vähän EPV:stä, eli EPV-tuulivoimasta ja yhtiöstä ja sitten siitä, kun ollaan lähdetty kehittämään ja suunnittelemaan tätä hanketta sitten tänne maailman alueelle Kuustoon. Eli EPV Tuulivoima Oy, joka on toimijana tässä Maalingan hankkeessa, on EPV Energia Oy:n tytäryhtiö, ja me ollaan täysin kotimainen yhtiö. Eli EPV Energia, joka on siis tuulivoiman emoyhtiö, niin se on vuonna 1952 perustettu yhtiö Vaasasta, ja sen omistaa noin 20 suomalaista energiayhtiötä. Ja suunnittelemme, kehitämme, rakennamme tuulivoimaa omaan käyttöön ja vastataan siis näiden tuulivoimahankkeiden koko elinkaarista. Ja meillä on kokemusta jo tuulivoiman rakentamisesta. Ollaan rakennettu Pohjanmaalla tuulivoimapuistoja ja myös sitten pohjoisissa olosuhteissa energiarakennettanut Tornion tuulivoimapuisto. Ja
EPV-energialla on muutakin energiantuotantoa kuin tuulivoimaa, eli meillä omistusten kautta on sitten vesivoimaa ja ihan on sähkö- ja lämmön yhteistuotantoa. Vaasassa ja Seinäjoella on voimalaitokset, myös lauhdetuotantoa, sitten on ydinvoimaa omistusten kautta, että muuta kuin energiantuotantoa on pelkästään tuulivoimaa. Sellainen näkyy. Valitettavasti heikohkosti näkyy tuo Suomen kartta, mutta ollaan pyritty sijoittamaan sitten näitä meidän voimalaitosomistuksia kartta. Ja sitten tähän maatuulivoimaan. Monikankin maatuulivoimahanketta suunnitellaan ja kehitetään. Eli meillä on hankkeita jo rakentunut ja sitten kehitteillä eri vaiheissa Pohjanmaan alueella, mutta myös tuolla Torniossa, Simossa ja toki Kuusamossa. Eli ollaan rakennettu meidän ensimmäinen tuulivoimapuisto tuonne Vaasan Vähänkyrön, Torkkolaan, ja siellä on 16 voimalaa. Ja sitten toinen puisto valmistui sitten nyt tänä syksynä tuonne Milkanmäen Santaluoreen. Ja siellä on 17 voimalaa. Ja nyt ollaan sitten, nämä on siis EPV-tuulivoiman hankkeita, jotka on rakentuneet sitten tosiaan EPV-energiaan toisen tytäryhtiön Rajapiiri Oy-hanke. Tuonne Tornion Röyttään niin on rakennettu 2011 ensin 8 voimalaa ja sitten 2015 5 voimalaa lisää. Ja nyt sitten on vielä rakennettuna meillä tuonne Kristiinan kaupungin Metsälään 34 voimalan hanke. Eli siellä on tiet ja infra ja perustukset tällä hetkellä valmiina ja sitten vuodenvaihteen jälkeen alkaa voimaloiden pystytykset. Eli sielläkin on, kun on tällä hetkellä meidän suurin puisto rakentumassa, niin siellä sitten tehokki on jo kokonaisteho 117 megawattia ja vuosituotanto lähes 400 megawattia. Ja ensi vuoden loppuun mennessä on arvioitu valmistumista tämän hankkeen osalta. Eli tämä tosiaan nostin tähän, kun on nyt juuri tämä tuoreen sitten jo tarvittu. Mutta sitten Kuusamoa ja Maaninkaan. Eli ollaan vuodesta 2014 lähtien suunniteltu ja kehitetty tätä hanketta. Ja lähtökohtana on ollut se, että tämä alue on ollut tuolla Pohjois-Pohjanmaan Manner-alueiden tuulivoimaselvityksessä ja myös sitten mukana tässä strategisessa yleiskaavassa Kuusamossa. Kuusamossa nyt sitten meneillään. Ja tähän hankkeen esisuunnitteluvaiheeseen kuuluu sitten toki myös erilaiset tarkastelut tähän alueeseen liittyen, miten sijoittuu suhteessa asutukseen, mikä on alueen tuulisuus luonnollisesti. Ja siellä alueella on tehty tuulimittauksia ja sinne on pystytetty tuulimittausmastoja. Tarkasteltu erilaisia, että miten tämä alue rajautuu maanomistusolosuhteita. Ja lähdetty sitten sen pohjalta viemään hanketta eteenpäin ja suunnittelemaan. Ja myös puolustusvoimat on antanut kirjallisesti hyväksyntänsä tälle hankkeelle, että siinä mielessä siitäkin osin nyt sitten ollaan saatu hankkeelle. Ja syksyllä 2015, eli vuosi sitten, YVA-ohjelma hankkeeseen liittyen oli nähtävillä ja kuten Tuukka mainitsikin, niin pidettiin täällä yleisötilaisuudet YVA-ohjelmaan liittyen, ja siinä vaiheessa meillä oli 61-71 voimalla tässä meidän suunnitelmissa. Ja YVA-ohjelmasta saatujen lausuntojen ja mielipiteiden muistutuksen perusteella sitten lähdettiin viemään hanketta eteenpäin YVA-selvityksiin ja YVA-selostusvaiheeseen, ja tehtiin siinä vaiheessa sitten viime vuoden tammikuuta tuli se YVA-ohjelma lausunto, niin kevään aikana sitten tehtiin muutoksia
hyvä ohjelmavaiheesta siten, että maksimin voimalamäärä, mitä lähdettiin selvittämään Yvassa, oli 61 voimalaa. Eli siellä pienennettiin pohjoisosan voimalamäärää. Siellä oli innostovaikutuksia, asutusta, porohoitoa, sieltä pienennettiin voimalamäärää. Ja samoin myös etelästä muutamia voimaloita poistettiin ja siirrettiin. Ja muutama voimala sitten tuli lisää tuonne hankealueen itäosaan. Ja näin saatiin sitten vähän etäisyyttä tuolla näillä voimalasijoittelumuutoksilla poistella saatiin muun muassa tuonne eteläosaan Riisitunturiin ja Tolvaan ja Kitkaan sitten lisää etäisyyttä. Lisäksi sitten YVA-ohjelman vaiheessa hankealueelle on suunniteltu 3 sähköasemaa, niin yksi asema sitten poistettiin, kun voimalamäärä pieneni. Ja sähköasemien välille suunniteltiin 110 kilovoltin voimajohto, hankealueen rajaus pieneni. Ja sitten voimalan maksimikorkeus tästä vaiheessa nostettiin 10 metrillä. Ihan kun haluttiin tietenkin varautua tulevaan ja selvittää sillä maksimilla tässä YVA-vaiheessa. Eli toinen vaihtoehto sitten oli selvästi pienempi, 45 voimalan vaihtoehto, millä edettiin sitten YVA-selvityksiin. Sähkönsiirron osalta YVA-ohjelmavaiheessa meillä oli 3 vaihtoehtoa, eli oli tuonne Juniskan suuntaan, 1 kilometrin vaihtoehto, sieltä eteenpäin Kirttikoskelle, pisiin 68 kilometriä ja sitten Posion suuntaan 33,5 kilometrin sähkön siirtovaihtoehto. Ja sitten näissäkin tapahtui YVA-ohjelman vaiheen jälkeen muutoksia saatujen lausuntojen perusteella ja esisuunnitteluvaiheen tai voimajohdosta tilattiin tämmöinen esisuunnittelu ja senkin perusteella tarkasteltiin voimajohtovaihtoehtojen toteutettavuutta ja kapasiteettiasioita. Eli sähkönsiirtovaihtoehdoista tarkentui sitten 2 vaihtoehtoa, joita lähdettiin selvittämään. Eli Posion suuntaan oleva vaihtoehto ja Rukan suuntaan oleva vaihtoehto, jotka on sitten YVA-selvityksissä vaihtoehtoja. No oikeastaan sitten Sonja Roksan Sitolta kertoo tarkemmin näistä YVA-selvityksistä ja niiden tuloksista. Tässä vähän sitten jo siitä, että miten tästä YVA-selvitysten jälkeen ollaan sitten edetty YVA-luonnosvaiheeseen. Eli kun saatiin YVA-selvityksistä, jotka tehtiin kesällä, niin saatiin sieltä tuloksia, niin lähdettiin työstämään tätä kaavaluonnosta sitten. Ja tässä vaiheessa, kaavaluonnosvaiheessa, voimalamäärä on 60 kappaletta. Ja hieman voimaloiden sijoittelua sitten muokattiin saatujen selvitystulosten perusteella. Ja pääsääntöisesti kaava-alue on varattu maa- ja metsätalouskäyttöön ja sinne on sitten osoitettu erikseen tuulivoimaloille ja niiden tarvitsemille teknisille verkostoille huoltoteille ne alueet. No miten sitten tästä eteenpäin, eli jatkosuunnittelu, kuten tuossa jo aiemmin sivuttiin, niin otetaan tässä hankkeen jatkosuunnittelussa huomioon luonnollisesti tämä YVA-selostuksen saadut lausunnot ja mielipideet. Ja huomioidaan kaavan jatkosuunnittelussa. Kaavaa työstetään sitten ensi keväänä ja olisi tarkoituksena, että kaavamenettely olisi sitten kesään mennessä valmis. Ja sen jälkeen sitten hanketoimija, kun kaavatyö on päättynyt, niin hanketoimijalla on sitten tarkoitus edetä yksityiskohtaisempaan luvitukseen, eli rakennusluvitusta ja voimajohdon luvitusta. Tällaisiin askelin edetä. No, kiitoksia. Olisiko toimijalle kysyttävää tai kommentoitavaa? Olen ihan Reijo Pekonen tästä lähialueelta. Sinun kiinnostaa, paljonko on korkein tuulivoimala esimerkiksi tuon suhteellisen ison Kitkanjärven pinnasta. Ymmärsikö minä oikein, että nuo on niin maanpinnasta nuo korkeudet? Joo, eli se on nyt selvitetty se maksimi tavallaan voimalan korkeus. Niin. Korkein.
onko tietoa, paljonko olisi pitkän pinta, taitaa olla jotain 200, onko 50 metriä merenpinnasta, niin paljonko olisi siitä, että tuo korkeus? Tässä oikeastaan tarkkaan muistin, että maan korkeus, mitä siellä on sitten. Ja kaavaselostuksessa se korkeus, mikä on se kokonaiskorkeus. Niin, materiaaleista löytyy sitten. Elikkä se ulottuu korkeustasolle 621. Aha, joo. Joo, kiitos. Se on kaikkein korkein, lavan korkein kohta maksimissa. Muita. Meren pinnasta 620. Olisiko muita kysymyksiä tai kommentteja toimijalle? Myöhemmin miettiin. Kyllä, voi sitten hyvä sitä. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä. Vielä voisi esitellä meillä tosiaan Elyssä tämän varsinaisen lausun kirjoittaa Heli Kinnunen, joka on tässä mukana, että nuori naurissa hänet esitellään. Tänään. Täällä kieltää se nimi, niistä onko kaikkien nimet siellä? Okei, eli sitten varsinaisiin asiaan, eli tähän hyvä selostusraporttiin ja sen avaa meille sitosta Sonja, ole hyvä. Varmaan löydät itse paremmin tuolta syöväristä. Sitosta. Ja mä oon koulutukseltani maantieteilijä ja toiminut tuulivoiman parissa 6 vuotta. Ja Sitossa on ollut 3 vuotta tässä tehnyt muun muassa ympäristövaikutusten arviointeja. Ja Sitohan on infrastruktuurikonsultointiyritys, monialla yritys, joka on myöskin täysin suomalainen ja toiminut 40 vuoden ajan. Ja ihan tässä alkuun voisin hieman muistuttaa siitä, että minkä takia ympäristövaikutusten arviointia tehdään. Eli totta kai tärkeää on se, että selvitetään hankkeiden ympäristövaikutukset ja myöskin hankealueiden nykytila, mutta tärkeä osa sitä on myös tämä yleisön osallistaminen. Ja sen tähden me ollaan täällä tänään, tämä yleisötilaisuus on osa tätä osallistamista. Ja sitten itse esitelmään. Eli katsotaan ensin aikataulua ja sitten vuorovaikutusta kaavassa ja yvassa. Ja sitten hankevaihtoehtoja. Ja itse jätetään tuo muutokset ohjelmavaiheesta pois, koska Heini selitti tuossa äskettäin varsin hyvin ne. Ja sitten tarkastellaan menetelmiä, kuinka vaikutukset on arvioitu. Ja meillä on valitettavasti aika vähän aikaa, joten voidaan tarkastella vain muutamia vaikutustyyppejä. Valitsin nyt tarkasteltavaksi nämä kaikkein merkittävimmät ja sitten on paljon muuta, jotka yleensä on olleet kiinnostavia tuulivoimahankkeissa. Ja sitten vaikutusten vertailua lyhyesti ja hankkeen jatkosuunnittelu. Taidan myöskin ihan sen takia, että saadaan enemmän aikaa keskustelulle, niin Heini kertoi siitä äskettäin varsin hyvin. Niin jätetään sekin sitten pois. Eli aikataulusta niin sen verran tosiaan, että YVAn suhteen ollaan jo aika lailla loppusuorassa. Eli meillähän oli vuosi sitten täällä edellinen yleisötilaisuus, joka koski tätä ympäristövaikutusten arviointiohjelmaa. Ja nyt ollaan tosiaan tuossa tuon punaisen nuolen kohdalla. Eli siellä on nyt YVA-selostuksen nähtävillä olo aika parhaillaan käynnissä. Ja sitten tämä YVA-prosessi varsinaisesti loppuu siihen, että ELY-keskus tuossa kevättalvella lausuntonsa antaa tästä ympäristövaikutusten arviointiselostuksesta. Kaavaprosessi kulkee tässä rinnalla koko ajan ja Timo kertoo siitä kohta lisää. Mutta se tosiaan jatkuu vielä senkin jälkeen, kun tämä YVA-prosessi loppuu. Ja sitten osallistumista ja vuorovaikutuksesta.
Eli yleisötilaisuuksia järjestetään kaksi kappaletta sekä YVAssa että Kaavassa. Ja tämä on nyt YVAn toinen ja samalla Kaavan ensimmäinen. Eli on tulossa vielä yksi yleisötilaisuus tästä kaavaehdotusteeksi. Niin. Todennäköisesti ja varmastikin. Kaupunkisen päivän. Joo. Ja nähtävillä olojahan on YVAssa kaksi kappaletta ja Kaavassa kolme kappaletta. Ja ensimmäiset näistä on mennyt ja toiset on meneillään. Ja sitten Kaavasta tulee tosiaan vielä se kolmas. Ja kaikkiin nähtävillä oloihin liittyy mahdollisuus yleisölle antaa mielipiteitä. Eli näitä mielipiteitä voi antaa sekä YVAsta että tuosta Kaavasta. Ja YVAn mielipiteet annetaan ELY-keskukselle ja Kaavan mielipiteet annetaan kunnalle. Ja se ei ole ihan sama, että kumpaanko laittaa, koska ne YVAn mielipiteet, niin ELY-keskus koostaa niiden perusteella aikanaan sen oman lausuntonsa YVAn selostuksesta. Ja sitten nämä Kaavan mielipiteet on sellaisia, että niihin sitten muotoillaan vastineet. Eli jos haluatte vastineen näille mielipiteille, niin sitten se kannattaa jättää Kaavasta. Ja sen lisäksi tässä on ollut muuta tämmöistä vapaaehtoista vuorovaikutusta, että seurantaryhmän on tuo hankkeesta vastaava EPV Tuulivoima Oy vapaaehtoisesti tosiaan kutsunut koolle kaksi kertaa. Ja tähän seurantaryhmään siihen kuuluu monia tahoja, jotka on katsottu olevan tärkeitä osallisia. Eli esimerkiksi siellä oli pelastuslaitosta ja sitten oli kuntien edustajia. Ja paliskuntien edustajat oli siellä paikan päällä ja muun muassa metsästysseurojen edustajia. Täysi lista löytyy sitten tuosta YVA-selostuksesta. Ja sen lisäksi meillä on ollut teemoittaista osallistumista, että porotaloustapaamisia on ollut kaksi kappaletta ja asukaskysely on järjestetty lähialueen asukkaille ja myös kesäasukkaille. Ja sitten on ollut metsästys- ja riistanhoito, ryhmähaastattelu ja matkailu- ja elinkeinot teemahaastatteluja. Ja sitten itse hankkeeseen. Eli hankealue on yläkin samalla paikalla kuin siinä ohjelmavaiheessa hieman on reunoiltaan muuttunut. Se sijaitsee tuossa Kuusamossa Posion rajalla. Ja on tosiaan metsätalousaluetta ja pääosin Kuusamon yhteismetsän omistuksessa. Tosin siellä on muutamia yksityisiä maanomistajia myös. Ja vaihtoehto 1 on se isompi vaihtoehto. Siellä on 61 voimalaa ja kokonaisteho on 183-366 megawattia. Uusia teitä tulee noin 24 kilometriä ja vahvistettavia teitä 22 kilometriä. Lisäksi tähän hankesuunnitelmaan kuuluu 2 maa-ainestenottoaluetta ja 2 sähköasemaa ja 110 kilovoltin voimajohto. Eli maa-ainestenottoalueet on täällä. Ja täällä ja ne tosiaan tuli siitä YVA-ohjelman jälkeen lausuntojen perusteella lisättiin tähän YVA-selostukseen. Ja tässä on nämä 2 sähköasemaa ja niiden välillä kulkeva 110 kilovoltin ilmajohto. Ja tosiaan muu hankkeen sisäinen sähkönsiirtohan on maakaapeleilla järjestetään. Ja vaihtoehto 2 on hieman pienempi, että tuolla hankealueen laidoilta on tosiaan voimaloita vähennetty. 45 voimalaa. Ja kokonaisteho on hieman pienempi ja teitä myös rakennetaan vähemmän. Mutta siinä on ne samat maa-ainestenottoalueet ja sitten nuo sähköasemat ja sähköjohto. Ja sitten sähkönsiirron vaihtoehdot. Eli näistäkin arvioitiin vaikutukset YVA-tasoisesti. Eli kyseessä on 110 kilovoltin voimajohto. Ja tämä vasemmanpuoleinen on vaihtoehto Posio, 33,5 kilometriä. Ja tämä oikeanpuolimmainen on vaihtoehto Ruka, 29 kilometriä Viikusjärven sähköasemalle. Ja tosiaan Heini kertoi noista muutoksista, eli sieltä on tosiaan tullut ohjelmavaiheesta muutoksia, niin mennäänpä sitten suoraan tuonne vaikutusten arviointiosioon. Eli vaikutusten arviointia varten me ollaan laadittu isoliuta selvityksiä, eli tuosta nyt ei saa kauheasti mitään selvää, mutta käyn ne nopeasti tässä läpi kuitenkin. Eli melumallinnuksia on tehty ja varjostusmallinnuksia.
sitten näkymäalueanalyysiä ja kuvasovitteita. Ja nämä edellä mainitut on vaatinut meidän alikonsultti Ethavind Oy. Ja sitten on laadittu Natura-tarvearvioita ja arvioita. Kaksi kappaletta noita arvioita tuli ja ne on parhaillaan ELY-keskuksella käsiteltävänä. Ja arkeologisia selvityksiä teki meidän alikonsultti KP Arkeologit. Ja kenttäselvityksiä on laadittu myös luontoasioihin liittyen varsin paljon, että on tehty kasvillisuus- ja luontotyyppiselvitystä, pesimälinnustoselvitystä ja liito-oravaselvityskin tehtiin ja muuttolintuselvitys, petolintuselvitys erikseen ja viitasammakoita selvitettiin ja vielä lepakoitakin käytiin siellä jo aikaan kuuntelemassa, yhtään tosin ei tuultu, aika vähän siellä niitä lepakoita siis on. Ja riistaselvitys tehtiin, se toteutettiin ryhmähaastatteluna, mutta siinä myös hyödynnettiin näitä tehtyjä kenttäselvityksiä. Logistiikkaselvitys tehtiin haastattelujen avulla ja asiantuntija-arviona. Ja elinkeino- ja matkailuselvitys tehtiin teemahaastatteluna ja sitten oli tämä postikyselynä tehty asukaskysely. Ja lisäksi poronhoitoneuvotteluja oli kaksi kappaletta ja ne oli tällaisia työpajatyyppisiä keskusteluja. Ja vaikutusten merkittävyyden arviointi on tehty hyödyntäen Imperia-menetelmää tai siihen perustuen. Eli merkittävyys on arvioitu 9 eri luokassa. Anteeksi, onko siinä 7? Eikö 9? Joo, 9 eri luokkaa. Eli siellä on noin 4 plussaa tai 4 miinusta. Tarkoittaa sitä, että erittäin merkittävä vaikutus. Ja tässä hankkeessahan ei saatu laisinkaan sellaisia tuloksia, että erittäin merkittävä tarkoittaa niin kuin suuria kansallisia tai kansainvälisiä vaikutuksia. Ja sitten tuo 0 tuossa tarkoittaa sitä, että muutos on neutraali tai sitä ei ole. Ja tuo vaikutuksen merkittävyys muodostuu kahdesta osatekijästä, eli vaikutuskohteen herkkyydestä ja muutoksen kuuluvuudesta, joita verrataan keskenään tällaisen matriisitaulukon avulla. Ja merkittävyyttä arvioitiin tosiaan aika monelle eri vaikutustyypille, eli jokaiselle erikseen ja sitten kullekin hankevaihtoehdolle erikseen. Eli tässä on vaihtoehto 1 ja vaihtoehto 2, jotka oli tosiaan tuulivoimahankkeen vaihtoehtoja. Ja sitten on sähkönsiirron vaihtoehdot, posio ja rupa. Ja mitä enemmän näitä plussia ja tummempi väri, niin okei, tämä ei nyt näy vihreänä. Tämä pitäisi olla itse vihreä tuossa, mutta se ei jostain syystä tähän näykään. Mutta joo, eli mitä enemmän plussia tai miinuksia, niin sitä merkittävämpi se vaikutus on ollut. Ja sitten täällä on tämmöisiä keltaisia kohtia, mikä tarkoittaa sitä, että sitä merkittävyyttä ei olla voitu syystä arvioida. Ja tämä ekologisessa kokonaisuudessa arvioitiin vaikutukset vaan tuolla hankealueen sisäpuolella. Tämä oli aika tämmöinen spesifi pyyntö ELY-keskukselta, niin se tehtiin sitten tosiaan hankealueelle vaan. Ja sitten täällä on tämä viestintäyhteydet ja puolustusvoimien toiminta ja tutka, niin sitä vaikutusten arvioinnissa ei sitä merkittävyyttä, vaikutusten merkittävyyttä pystytty lopulta päättelemään merkittävyysluokan näkökulmasta, koska sitä varten tarvittaisiin nämä lausunnot muun muassa Digitalta ja puolustusvoimien lausuntokin on vielä päivittämättä. Ne tosiaan hankitaan kaavoitusvaiheessa. Ja merkittävimmät vaikutukset kohdistui siis ilmastoon ja maisemaan ja kulttuuriperintöön ja poronhoitoon. Ja nyt tarkastellaan kutakin näistä erikseen. Eli ensin ilmastovaikutukset. Eli mikäli sama määrä sähköä, kun tuotettaisiin kivihiilellä, elinkaaren ajan päästöt olisivat noin 100-kertaiset verrattuna siis tuulivoimaan. Ja maakaasua hyödyntävässä CHP-tuotannossa päästöt olisivat noin 30-kertaisia ja puupolttoaineissakin 5-kertaisia. Hankevaihtoehtojen ilmastovaikutus on siis merkittävän myönteinen. Sen maakunnallisesti huomattavan kasvihuonekaasujen
vähennyspotentiaalin vuoksi. Ja tässä on vielä hieman näitä numeroita, eli siis tämän tuulivoimahankkeen tuottama vähennys olisi jopa 1 000 kilotonnia hiilidioksidia vuodessa. Ja suhteutettuna Pohjois-Pohjanmaan päästöihin, niin vuonna 2003 ne olivat 2366 kilotonnia. Mutta voimaloita on tosiaan enemmän tuossa vaihtoehdossa yksi, joten vaikka tämä merkittävyys on kummassakin hankevaihtoehdossa sama, niin sen vaikutukset on kuitenkin hieman suuremmat kuin sitten tuon vaihtoehdon 2. Ja sitten maisema- ja kulttuuriperintöön, eli tuo hankealueen maisemakuva ja myös se lähialueen maisemakuva koostuu pitkälti metsistä, vaaroista, järvistä ja soista. Lähimmät kylät sijaitsevat noin 5 kilometrin etäisyydellä. Tuonne hankealueelle tai sen välittömään läheisyyteen ei sijoitu maiseman tai kulttuuriympäristön kannalta arvokkaita kohteita, mutta tuonne vähän kauemmas sijoittuu sitten tuo Kitkajärvet tänne ja sitten tuonne tänne suunnalle niin tuo Riisitunturi. Ja ne on niitä herkkiä kohteita sitten maiseman kannalta. Ja maisemavaikutuksia selvitettiin monella eri tavalla tai monta eri menetelmää hyödynnettiin siinä vaikutusten arvioinnissa. Eli karttatarkasteluja tehtiin ja sitten oli kenttäkäyntejä. Tehtiin näkymäalueanalyysi ja tässä onkin sitten kuva siitä näkymäalueanalyysistä. Eli tässä on mitä niin tummempi se lila on, sitä enemmän sinne näkyy tuulivoimaloita. Eli niitä näkyy aika paljon just tänne järviseuduille, nimenomaan sinne vastarannalle. Ja sitten tunturien tai vaarojen paljaiden lakialueille, niin sinne näkyy myös. Mutta sitten täytyy pitää mielessä, kun näitä kuvia katsoo, että se ei ole pelkästään maisemavaikutus, ei ole yhtä kuin se, että kuinka monta tuulivoimalaa sinne näkyy, että siihen vaikuttaa siihen maisemavaikutukseen. Suuruuteen hyvin paljon se, että kuinka lähellä sitä hankealuetta ollaan tai tuulivoimaloita. Ja sitten on noita kuvasovitteita. Tässä on nyt ote siitä näkymäalueanalyysistä Riisitunturin kohdalta. Eli aika paljon siellä metsää ja sen takia sinne ei hirveän hyvin näy ne tuulivoimalat. Että tosiaan niille vaarojen lakialueille sinne ne näkyy. Ja tässä on pari visualisointia myös, eli ensin voitaisiin katsoa tuo Riisitunturin visualisointi, joka löytyy myöskin tuolta käytävältä, se pisin niistä kaikista. Eli siinä on etäisyyttä noin 9,3 kilometriä ja 3 astetta on suurin piirtein. Näitä visualisointeja niin kannattaa katsoa sillä tavalla, että ne vetäisee tällä tavalla koko näytön kokoiseksi. Sitten hiirellä tällä tavalla siirtelee, että se on ikään kuin päätä kääntäisi, niin se on tavallaan sen kaikkein realistisimman kuvan siitä saakka, miltä ne näyttää. Tuolla ne näkyy noin 10 kilometrin päässä. Sitten mä näytän teille vielä toisen Alakitkalta. Täällä on se piste, josta on otettu. Se on just tätä Kitkajärven vastarannan maisemaa. Tästä kohtaa ei näy ihan koko puisto, että tuolla näkyy muutamia. Tässä on etäisyyttä 16 kilometriä suurin piirtein ja noin 50 astetta taisi olla tämä näkymäsektori tässä. Eli sieltä ne taustamaisemassa siitä. Ja jos te haluatte, niin mulla löytyy tuollaisena samanlaisena kuvina kaikki nämä muutkin visualisoinnit, että voidaan sitten katsoa myöhemmin niitä lisää tarvittaessa. Oliko teillä sitten Noukovaaran päältä, Pitkonokuoreen ja Noukovaaran sitten päältä Riisitunturista, mistä menee se retkelle? Sieltä ei kyllä tainnut olla näitä päivitettyjä, että ne mitä on, niin ne on tässä liitteessä. Liite kakkosessa, siis täältä löytyy ne kaikki, ja tää on ladattavissa netistä, että siellä voi käydä katsomassa näitä, mutta voi toki
Joo, ja näistä löytyy sitten kummastakin hankevaihtoehdosta, ja sitten löytyy myöskin tämmöinen symboliversio, että kaikkiin ne voimalat ei näy hirveän hyvin, ja sen tähden siellä on tämä symboliversio myös, että kaikki voimalat näkyy sitten, vaikka siinä on edessä jotakin muuta tai huono keli sattuneet olemaan, kun on otettu kovia. Onko ne noissa mallinnuksissa sen 250 metrin korkeuden mallinnuksen kanssa tehty ne voimalat? On, ne on vähän 150 metrin. Joo, ja menetelmät tosiaan löytyy myös tästä liitteestä ja sitten niitä on myös tästä selostuksessa kuvattu. Joo, eli sitten nämä vaikutukset maisemaan ja kulttuuriperintöön. Hankealueen maisemakuva siis muuttuu voimakkaasti tuulivoiman rakentamisen myötä. Ja sitten tuolla lähialueella 1,5 kilometrin etäisyydellä, nämä on siis maisemallisia vyöhykkeitä, joita maiseman asiantuntija on käyttänyt, niin tuolla lähialueella koimalat muuttaa paikojen maisemakuvaa kohtalaisesti ja tulee osaksi elinympäristöä. Tähän oli jonkin verran asutusta jo tuolla alueella. Maisemallisella välivyöhykkeellä eli 5-15 kilometrin etäisyydellä vaikutukset on kohtalaisia. Voimalat näkyvät laajana kokonaisuutena Kitkan vesistöalueille ja itärannoille sekä Riisitunturin laelle. Eli tähän liittyy noin visualisoinnit, mitkä mä äsken näytin. Niitä on toki sitten muillakin alueilta tuossa liitteessä. Tosin kyläalueilla voimalat jäävät suurelta osin puuston tai maaston muotojen taakse katveeseen. Maisemalliset vaikutukset on kauempana lievempiä. Ja kokonaisuudessaan vaihtoehto ykkösen ja kakkosen vaikutukset arvioidaan merkittäviksi. Ja merkittävät muutokset kohdistuu nimenomaan tuonne hankealueelle ja sen välittämään läheisyyteen. Ja sitten tänne välivyöhykkeen arvoalueelle, eli siis Riisitunturille ja sitten Kitkajärven selälle ja vastarannoille. Ja sähkönsiirron suhteen vaihtoehtoposio sijoittuu suurelta osin alueelle, jossa ei ole rakennettua infraa ja muuttaa maisemaa merkittävästi tai kohtalaisesti. Ja vaihtoehtoruuka sijoittuu alueelle, jossa on nykyisin rakennettua ympäristöä ja pitkälti avoimeen maastokäytävän valmiiksi tien vierelle esimerkiksi, jolloin vaikutukset ovat kohtalaisia. Ja sitten vaikutukset poronhoitoon. Eli tämä tuulivoiman hankealue ja sitten Posion sähkönsiirtovaihtoehto, ne sijoittuvat Tolvan paliskunnan alueelle. Ja sitten Alakitkan alueelle sijoittuu tuo Rukan vaihtoehdon aivan itäisin pää. Ja vaikutuksia poronhoitoon on selvitetty muun muassa paliskuntien haastattelulla ja porotalousneuvotteluilla. Ja lisäksi on käytetty olemassa olevia aineistoja ja tutkimuksia, eli esimerkiksi tuo porot-aineisto, joka on paliskuntien ja sykkeen yhdessä keräämä aineisto, niin sitä on käytetty tässä arvioinnissa paljon. Ja sen lisäksi tätä ympäristövaikutusten arviointia ennen kaikkea vaikutusten seurantaa varten on jo aloitettu keräämään tietoa, eli hankkeesta vastaavaa on hankinnut Tolvan paliskunnalle. Heidän poroilleen GPS-pantoja. Niistä on jo saatu jonkin verran alustavia tietoja. Ja hankealueelle sijoittuu paras kesälaidun, vasoma-alue, rykimä-alue ja kevät- ja syyskiertoreittejä. Ja sitten siellä on ollut joskus pyyntiaitot täällä pohjoisosassa, mutta sen sijainti vaihtelee vuosittain. Eli siellä pyyntiaidassa siellä keväisin merkitään vasoja. Ja vaikutuksista, niin rakentamisen aikaisia häiriövaikutuksia ja turvallisuusriskejä ilmenee, mutta nämä rakentamisen aikaiset vaikutukset, niin nehän on sitten väliaikaisia. Ja nämä voi olla esimerkiksi laidun alueiden välttelyä, tai sitten laidun kiertoreitit voivat muuttua. Monta vuotta, kun on se vaikutus ja rakentamisen vaikutus? No se rakentaminen kestää arviolta pari vuotta. Ei sentään. No. Se on arvioitu, että kestää parisen vuotta se rakentaminen. Ja sehän tapahtuu vain, niin sitähän ei tapahdu koko hankealueella yhtä aikaa, vaan se tapahtuu yhdessä osassa kerrallaan, että se ei suinkaan kosketa sitten tämä rakentamisen aikainen vaikutus koko hankealuetta kerrallaan. Joo, eli sitten kun siellä on se vasoma-alue,
niin rakentamisen aikaiset työt voivat myös häiritä asumista. Porot ei kauheasti tykkää siitä, jos siellä on ihmisiä liikkuu paljon. Ja sitten avoimet kaivannot on myös, voi olla myös poroille vaarallisia, ne voi pudota niihin avoimiin kaivantoihin. Ja tosiaan sitten näistä toiminnan aikaisista, että kaikki voimalat sijoittuu tuonne parhaan kesälaitumen alueelle, eli se vähentävät kesälaidun alaa ja sitten muuttaa laidun olosuhteita. Ja vasomisalueella on näitä voimaloita ja nehän jää sinne pysyväksi ja voi olla, että niistä saattaa koitua vasomiselle silloinkin jotain häiriötä. Mutta välttämättä nämä vaikutukset poronhoitoon ei ole kielteisiä ainakaan kokonaisuudessaan, eli porothan tykkää hakeutua avoimille alueille ja tämä lisää niitä avoimia alueita, että etenkin hirvaat tykkää räkkäsuojaan mennä. Että semmoisia tutkimustuloksia on myös olemassa. Ja hanke voi myös muuttaa noita nykyisiä laidunkiertoreittejä pysyvästikin. Ei välttämättä pelkästään silloin rakentamisen aikana. Ja sekin on mahdollista, että huoltotiestön auraaminen voi lisätä porokolarin riskiä Kemijärven tiellä. Ilmeisesti ne porot saattaa sitten käyttää sitä aurattua tiereitistöä kulkemiseen. Helpompi sitten mennä sinne Kemijärven tielle sitä kautta. Mutta tässäkin on hyvin suuria epävarmuuksia. Ja sitten ehkä selvin ja kaikkein selvimmissä on ehkä pienintä epävarmuutta on se, että se lisää ja muuttaa poronhoitotyötä. Tietysti porojen liikkumista ja käyttäytymistä riippuu eri tavalla. Mutta voi vaikuttaa esimerkiksi porojen kuljettamista isolehdon erotusaitaan ja häiritä kesämerkintää. Ja sähkön siirron vaikutukset on sellaiset, että ne voi vaikeuttaa myös porojen ohjaamista erotusaitoihin. Tuo vaihtoehtoposio, se sijoittuu pitkälti muokkaamattomalle laidun alueelle, joten sen vaikutukset on arvioitu kohtalaisiksi. Ja sitten tuo vaihtoehtoruka sijoittuu pitkälti nykyisiin maastoaukkoihin, niin sen vaikutukset on arvioitu vähäisiksi. Mutta tuulivoimahankkeen vaihtoehtojen 1 ja 2 vaikutukset porotalouteen on arvioitu merkittäviksi. Ja tässä arviossahan on tosiaan huomattavaa epävarmuutta, että tutkimukset on ristiriitaisia tämän asian suhteen. Että porojen käytöstä ei voida tosiaan luotettavasti ennakoida. Ja tästä syystä hankkeesta vastaava esittää lieventämistoimia ja seurantavelvoitetta. Ja tässä on näitä lieventämistoimia, eli toi sijoituspaikkojen muuttamalla porotalousvaikutusten lieventäminen voi olla haasteellista, koska se on tolvan paliskunnan alueella aivan keskeisellä kesälaidon alueella ja hyvin laaja hanke. Se, että 5 pohjoista voimalaa poistettaisiin, niin voisi rauhoittaa tuota vasomisaluetta. Ja tietysti rakentamistöiden ajoittaminen vasomisajan ulkopuolelle. Tärkeää on tuo riittävä yhteydenpito paliskunnan kanssa ja toimien yhteensovittaminen esimerkiksi rakennusaikana. Vaikutusten epävarmuuden vuoksi nämä porotalousvaikutukset edellyttää seurantaa. Ja tämä seuranta tullaan suorittamaan GPS-pantaseurantana ja se jatkuu ainakin 4-5 vuotta hankkeen rakentamisen jälkeen, mikäli se siis rakennetaan. Ja tolvan paliskunnan kanssa on suunnitelmissa laatia sopimus tästä seurannasta ja mahdollisista korvausmenettelyistä. Ja lisäksi on muita lieventämistoimia, kuten suoja-aitojen rakentaminen ja talviruokinta. Ja sitten näitä muita vaikutuksia, jotka yleensä tuulivoimahankkeessa kiinnostaa. Eli nyt on aikaa käydä vain pari läpi, joten katsotaan tätä melua ja sitten ihmisiä, vaikutuksia ihmisiin ja yhteiskuntaan. Kumpikin näistä on saanut kohtalaisia vaikutuksia tässä merkittävyyden arvioinnissa. Eli tässä on tämä melukartta. Se ei varmaan nyt taakse näy ihan hyvin siellä pöydillä jossakin. Siellä itse siellä on se paperinen melukartta aika pieni, voi sieltä katsoa esimerkiksi halutessaan. Niin tässä kartassa on semmoinen logiikka,
että nämä on melukäyriä. Ja tuota, tämä hankevaihtoehto ykkösen aiheuttama melu, mallinnettu melu, siis on tämä kiinteä käyrä ja sitten tämä katkoviivakäyrä, niin se on hankevaihtoehto kakkosen aiheuttama melu. Ja tämä oranssikäyrä, tämä keskimmäinen näistä, se on punainen, oranssi ja keltainen. Niin, tämä on 40 desibelin käyrä ja se vastaa tämänhetkisiä tuulivoimamelun ohjearvoja. Eli tämän oranssin käyrän sisäpuolelle ei tulisi sijoittua asuinrakennuksia eikä loma-asuntoja. Sitten tässä on tämä keltainen käyrä. Syystä ei. No se on ohjearvoissa sanottu näin. Ei ole paljon, ei vaan sivukautta. Mikä se? No se on todettu tutkimusten perusteella, että ihmiset häiriintyvät siitä melusta suhteellisen vähän silloin, kun se on matalampi kuin 40. Joo, voidaan toki tästä vielä keskustella lisää sitten. No tosiaan tämä keltainen, se on 35 desibelin käyrä ja se tässä yvassa on myöskin määritelty vaikutusalueeksi. Nykytilassaan tämä hankealue, se on varsin hiljainen, siellä ei ole kauheasti melua aiheuttavia toimia. Toki siellä on kyllä metsähoitotoimia ja muuta tämmöistä aina välillä kuuluu. Ja vaihtoehdolla 1 on arvioitu olevan kohtalaisia kielteisiä vaikutuksia ja vaihtoehdolla 2 on arvioitu olevan vähäisiä kielteisiä vaikutuksia. Ja tässä nyt näkyy, että siis sehän ei ole kauhean suuri se ero, mutta se merkittävyysluokkaero nyt tulee siitä, että täällä on 1 asunto ja se sijoittuu tuonne vaikutusalueelle, eli 35 desibelin käyrän sisäpuolelle, tuossa vaihtoehdossa 1, mutta ei vaihtoehdossa 2. Eli tämän takia se on siellä. Sitten toinen on tämä, että on Natura-alueelle sijoittuu myöskin hieman enemmän tulee tuota ääntävaihtoehdossa 1. Voimajohdolla ei ole arvioitu olevan melun vaikutuksia. Niin liitteistähän löytyy sitten myöskin se melun mallinnusraportti kokonaisuudessaan. Siellä on arvioitu myös tuota infraääntä. Ja sitten vaikutuksia ihmisiin ja yhteiskuntaan. Vaikutuksia siis, no ihmiset ja yhteiskunta on niin laaja käsite, että ihan kaikkeen ei suinkaan niitä vaikutuksia olla voitu arvioida. Tässä keskityttiin vaikutusten arviointiin ihmisten elinoloihin, terveyteen, elinkeinojen harjoittamiseen ja matkailuun. Ja tässä käytettiin useita lähtöaineistoja, eli tehtiin se asukaskysely. Ja elinkeino- ja matkailutoimijoita haastateltiin ja sitten kaikki nämä yleisötilaisuuksissa esille tulleet kommentit on myös meidän sosiologi, joka vastaa tästä vaikutusten arvioinnista, niin hän on saanut tietoonsa ja hyödyntänyt niitä siinä arvioinnissa. Ja samoin lausuntoja ja mielipiteitä ja ollaan myös seurattu mediaa. Ja tämä kappale vaikutukset ihmisiä ja yhteiskuntaan on siinä YVA-selostuksessa viimeisenä ja se on sen takia, että siinä hyödynnetään kaikkien muiden aikaisempien teemoittaisten lukujen tuloksia. Se on semmoinen kokoava kappale. No, eli ensin se asukaskysely. Tässä oikealla puolella yläkulmassa on se alue, jonne tämä asukaskysely jaettiin. Eli se jaettiin yhteensä 654 vakituiseen tai loma-asuntoon ja vastauksia saatiin määräaikaan mennessä 96 kappaletta ja sen jälkeen vielä 24 kappaletta. Ne 24 myös huomioitiin tässä vaikutusten arvioinnissa. Ja siellä kysyttiin muun muassa semmoista, että mitä ihmiset tekee tuolla hankealueella ja kuinka usein ne käy siellä. Eli suosituimmat aktiviteetit siellä hankealueella oli ulkoilu ja marjastus ja sienestys. Ja sitten matkailuhaastattelusta, tässä on ihan suora lainaus. Niin matkailutoimijoiden suhtautuminen tähän tuulivoimahankkeeseen oli neutraali tai jopa varovaisen positiivinen.
Ja se voi myöskin johtua siitä, että tuolla hankealueella ei ole minkäänlaista virallista virkistysalueen statusta, tuo Riisituntuma sijaitsee täällä etelässä. Eikä tuolla hankealueella kulje virkistysreittiä. Tosi siellä on tämä moottoritakkareitti menee sieltä hankealueen pohjoispuolelta. Eli tässä on ensin positiivisia vaikutuksia, eli voi edistää alueen, eli siis Kuusamon, vihreää matkailubrändiä. Ja sitten hankkeen työllistävä vaikutus ja investoinnit, ne elävöittää aluetta. Ja Kuusamo saa siitä verotuloja. Ja totta kai ympäristöystävällisen energiantuotanto on myöskin positiivinen vaikutus sinänsä. Ja muita vaikutuksia, että lähialueiden ihmisten jokapäiväinen maisema muuttuu, eli siellä lähikylissä, niin se maisema, mitä joka päivä kun töihin lähtee autolla, niin näkyy, se hieman sitten muuttuu. Ja sitten on tuo yksittäinen lomarakennus, siihen kohdistuu lievää varjostus- ja meluhaittaa. Terveyteen tai turvallisuuteen ei hankkeen normaalin toiminnan aikana arvioida olevan vaikutuksia. Mutta asukkaat voi tietysti kokea huolta ja närkästystä tästä elinympäristön muuttumisesta. Hanke ei estä virkistyskäyttöä tai matkailua, mutta tuulivoimalat voivat häiritä alueella liikkuvia. Erämainen identiteetti tietysti muuttuu. Hanke muuttaa myös näiden tärkeiden nykytilassa rauhallisten luontokohteiden, eli siis Riisitunturin ja Kitkajärvien luonnetta rakennetummaksi. Sitten on nämä porotalousvaikutukset, jotka on erikseen myös arvioitu. Eli vaihtoehdossa 1 ja 2 on arvioitu olevan kohtalaisia vaikutuksia ihmisiin ja yhteiskuntaan, ja sähkön siirtovaihtoehdoilla on arvioitu olevan vähäisiä vaikutuksia ihmisiin ja yhteiskuntaan. Ja vaikutusten merkittävyyden vertailua vielä. Eli merkittäviä vaikutuksia on siis saaneet ilmasto- ja ilmanlaatu, maisema- ja kulttuuriperintö ja poronhoito. Mutta nuo merkittävyysluokat, vaikka ne on samat, niin silti ne vaikutukset tuossa vaihtoehdon ykkösessä on hieman suuremmasta turbiinimäärästä johtuen. Ja merkittävyysluokan eroja syntyy vain tämän melun suhteen. Ja kyse on tosiaan siitä yhdestä asuinrakennusta, lomarakennusta, minkä näitä on. Ja sähkön siirron vaihtoehdoissa on saatu enemmän merkittävyysluokan eroja. Ja pääsääntöisesti nämä vaihtoehtoposion vaikutukset on merkittävämpiä kuin vaihtoehtojen mukaan. Vaikutuksia luonnonsuojelualueisiin koituu siitä, että se sähkön siirron vaihtoehto kulkee tuon Riisitunturin dialogialueen läpi ihan siellä Riisitunturin kansallispuiston pohjoispuolella. Ja maisemavaikutuksia tulee enemmän, koska tuo vaihtoehto posio sijoittuu pitkälti metsäalueelle, jossa ei ole olemassa olevaa maastokäytävää ennestään. Ja poronhoitovaikutuksia tulee myös enemmän, koska se sijoittuu pitkälti tämmöiselle luonnontilaiselle laidon alueelle. Selvitysten perusteella ei ole noussut esiin sellaisia seikkoja, jotka väistämättä hankkeen toteuttamisen estäisivät. Mutta hankkeen toteuttamiskelpoisuutta voi nämä poronhoitovaikutukset rajoittaa. Heini kertoi tuosta jatkosuunnittelusta. Joten päästäänpä sitten itse asiassa Timon ääneen kaavasta. Kiitos. Vai olisiko nyt kuitenkin pientä keskustelua hyvä mahdollistaa tässä hyvä selostuksesta? Eli olkaa hyvä ja mielellä tosiaan sanotte, kuka olette, niin kysytte, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja Mika Flöitti. Kysymys tuosta, miten katsotaan, että vaikuttaa hirviin ja muihin eläimiin siellä alueella esimerkiksi? Onko teillä mitään seurantaa tai arviointia hirvistä siellä alueella, että voimalla alueella? Ja sitten, että maininnut petolintuja ollenkaan, esimerkiksi siinä Noukovaara, Pikku Noukovaara
Oulu-Vaara-alueella oli ainakin viimeksenä kaksi kotkaa. Ja nämä laajalla alueella lentelee, että miten katsot, että ne siinä selviää. Se on käytännössä mitä 5 kilometriä siitä teidän tuulivoimala-alueen mallinnusrajalta. Ja sitten tässä voimaanjohtolinjauksissa, niin otettiinko tässä Kitkäjärven ylittävässä linjauksessa huomioon ne muuttolinnut ja sitten mahdolliset vesilinjankin. Miten tämä voimajohto, jos ylittää Kitkäjärven, niin aiotaan merkitä, ettei siihen lentele mahdollista kitkaa pitkittää lentäviä. Että onko nämä otettu siinä huomioon? Eli ensin erämaista, erämaista mielikuvaa on se, että täysin tulee muuttumaan tämän. Joo, eli ensin hirvistä. Eli tässähän on tehty tuo riistaselvitys ja vaikutukset on arvioitu myöskin hirveen. Ne löytyy täältä YVA-selostuksesta, että se löytyy myös netistä. Jos haluat, niin voi myös tässä katsoa, mitä siitä sanottiin. Joo, mielellään. Joo, en muista ulkoa, mutta jos mä nyt katson sitten äkkiä. Hirviä siellä varmaankin metsästetään. Kyllä metsästetään. Alueella, että täällä siellä syyskuun lopussa se oli hirviä. Vai? Ne ampuu ruppelin reikiä. Niin. Tietysti jos sä kaivat sen kohdan Heini esille, niin mä vastaan siihen seuraavaan kysymykseen. Eli sitten toinen kysymys oli näistä vetoliivuista, eli nimenomaan kotkista. Niin vaikutukset näihin... Ja muita, muutakin on siellä. Joo. No, meillähän tehtiin sitä petolintuseurantaa siellä, että meillä on ollut biologi siellä hyvin kokenut ja tuulivoimalinnusta vaikutuksista erittäin asiantunteva, yksi Suomen kovimpia asiantuntijoita, niin hän on käynyt siellä paikan päällä, viettänyt käytännössä koko kesän ja keväälläkin siellä ollut ja tehnyt myöskin muuttoliittoseurannan yhteydessä käynyt selvittelemässä. Eli meillä on tiedossa se, että miten ne liikkuu ne petolinnut siellä, mutta se on semmoinen asia, että sitä ihan kaikkea ei tässä voi kertoa, koska siinä on se salassapitovelvollisuus ja uhanalaistietoa. Ja vaikutukset petolintuun, tai ylipäätänsä pesimälinnuston vaikutukset oli siis arvioitu kohtalaisiksi. Ja siinä on myös mukana tämä vaikutukset petolintuihin. Eli näiden reviirit käytännössä voi hieman pienentyä näille petolintuille. Onko näillä tuulivoimalla kehitetty mitään korkea-äänisysteemiä, että ne petolintuja säikyttäisi pois sieltä jollakin. Onko semmoista mitään tutkimusta, että nehän saattaa mennellä niin muuten? Niin, sitten yksi ratkaisu tähän on tietysti, mitä on maailmalla kokeiltu, niin on se tutkajärjestelmä, että kun lintuja liikkuu lähistöllä petolintuja tai suuria lintuparvia, niin sitten ne pysähtyy ne voimalla. Mutta oliko tullut jotain muuta tietoa? No, tosiaan tästä on laadittu viranomaisversio näistä salassa pidettävistä. Tietokeskuksella on tieto näistä tarkoista reviireistä ja otamme tietysti kantaa sitten lausunnossa tähän. Ja varmaan Metsähallitukselta on tullut näitä tietoja ja seuraavat. Ja rengastavat kotkia ja kalasääski on tiedossa ja kyllä nämä petolintujen sijaintipaikat. Niitä päällisinpuolin katsoin näyttää, että se on aika hyvin tiedossa, että kanta otetaan sitten jälkeenpäin. Siellä on seurattu näitä saalistuslentoja, että miten ne liikkuu siellä. Tämä aika hyvin näyttäisi olevan ensin tieto kyllä. Puheenjohtaja, ei kotkien pesä ollut salassa tietoa? Ei ole, koska me saadaan joka reviiristä saadaan paliskuntaa korjaa. Aivan, niin. Kyllä se varmaan aika hyvin on tiedossa, niitä ei ole tarvinnut. Ei ne mitään salatiedettä ole. Ne täytyy olla kaikkien tiedossa ainakin meidän paliskuntaa. No se varmaan näin on. Niin. Kyllä. No, siinä on käynyt sillä lailla, että metsähallitus ei ole juttunut ja ne oli nämä kotkaamisella. Se oli poroherralla ja sanoi, että täällä on kotkaamisella. Ne sortit tuonne
metsähallitus yleensä sanoo, että ei siellä ole kotkalaisia. Mä ajattelin, jos tässä ei tarvitse ottaa, että tässä on, minä pakaan nyt mun pumppuun, niin tuota, mitä mä kuulen kuulen. Meidän äskeen tieto, että ei saa mennä koskettua sinulle. Onko se tunnettu, että nehän yleensä niin kuin merkittää? Ei, en itse sen tavar sinne, millä ei sitä kotkalaisia. Okei, mikä? No olisin päätänyt sen puun pois, mutta ei paikuttaa. Joo, tekopesähän ei saa tehdä ilman maailmasta ja lupaa. No se on liitty, se on monisoiva alueella. Okei, se oli vasta ihan puhutaan. Selvätään. Hyvä. Olen Pentti Kurvinen, anteeksi, että on myöhässä, mutta että nyt ilmeisesti puhutaan tuulimyllyistä, ei tuuliruuveista. Ja siinähän selkeästi tuota, niin, tuulimyllyt aiheuttaa ääntä, tuuliruuvi ei aiheuttaisi, ja ne ei olisi niin ruman näköisiä, koska ei siellä ole niitä siipiä, vaan ruuvi on hiljainen ja tuottaa 100% suomalaista sähköä. Tuulimyllyt ovat ulkoa tuotuja, eihän ne pohjat tehdä Suomessa. Ja tosiaan kaikki muut tuovat ulkoa. Eikö ole yhtä ajateltu myös sitä, joku väitti mulle, että se ei kuulu ELY-keskuksen selvittelyyn, mutta minähän se esitin tuotan, että olisi ihan kannattanut vähän selvitellä, olisiko mitään järkevämpää. 100% kotimaista energiaa, eli tuuliruuvoja. Joo, tästähän vuosi sitten käytiin keskustelua ja tota, varmaan kannanottajakin on tullut, että olisiko toimiala näkökohtia tähän ole hyvä. Tosiaankin niin. Tuulia niin sanottu tuuliruuvi, niin tietenkin me seurataan teknologian kehitystä kaikin puolin, että sitten siinä vaiheessa, kun niillä pystyy tuottamaan sellaisia määriä energiaa, että se oikeasti mahdollistaa tällaista hankkeen ja toteuttamisen, niin ollaan tietysti valmiita harkitsemaan, mutta nyt puhutaan täysin eri kokoluokista vielä tällä hetkellä voimantuotannon määristä. Joo, ne ei ehkä uskalla tällä hetkellä, koska ne on 35 on tuota, ne tekniikka ollut jo, ja Valkeakoskelle tulee ilmeisesti 100 metriä korkeaa. Ja tosin tuota, niin siellä vaan se byrokratia on hias, mutta että jos täällä ensimmäinen tuuliruuvi projekti saataisiin, niin silloinhan se olisi, tuota, niin, se olisi uusi Nokia Suomelle, koska tuota, niin se on sen verran mittava hanke, että tuota, niin kaikki rahat jäisi silloin Suomeen. Miksi meidän pitää uhrata rahat ulkomaille tämmöisillä tapauksilla? Se ei edes tutkittu. Ja minähän pyysin, että sitä pitäisi tutkia, mutta että vastaus oli kielteinen. Joo, mä huomattasin, että tosiaan kyllä näissä niin sanotusta kolmilapaisissa myllyissäkin, niin on, Suomessa valmistetaan vaihdelaatikoita ja generaattoreita ja terästä tehdään ja siivimateriaaleja tehdään, että vaikka kokonaisia voimaloita ja tällä hetkellä Suomessa tehdään, niin viskiskin on mahdollista, että on kotimaista osuutta merkittävästikin. Mutta me ollaan energiayhtiö, että meidän lähtökohtaisesti panostetaan tämmöisiä teknologioita, millä katsotaan, että pystytään tuottamaan tämän suunniteltu energiamäärä. Jos vehkeitä on 30 vuotta ja 5 vuotta tehty ja vielä 95 ulkomaille, niin jotenkin tuntuu hullulta, että sitä ei edes pyritä kehittämään. Se on ehkä tulevaisuutta ja sitä kehitetään, mutta hehän ei kehitä, he ostaa varmaankin valmiita laitteita. Että ja viedään rahat ulkomaan. Joo. Okei, olemme. Siinä mielessä oli mielenkiintoista sanoa, että se ei vaikuttaisi niin kuin kansallismaisemaan, että sehän kuitenkin Kitkäjärvi ja Riistunturi, se Tunturivaarajono ja Kitkävaarat, molemmin puoli on jo Suomen historiasta, niin ennen itsenäisyyttä määritelty kansallismaisemaksi. Ja sitten 30-luvun Suomen Sveitsikirjassa määritelty tota, merkittäväksi maisemaksi. Niin, ja ensi vuonna, kun on Suomi 100 vuotta, niin Kitkäjärvi on yksi Suomen niitä juhlina kohteita ja Kitkavesistö Suomi 100 vuotta kohden, niin miten tämä nyt sitten soveltuu siihen kansallismaisemakuvioon? Käytännössä se näkyy Riisitunturin erämaa. Se, siis tosiasia on, että se muuttaa sen, että se ei ole erämainen alue, mitä posiolaiset markkinoi matkailussaan, ja jos se on 600, mitä sanoit, 630 metriä korkealle näkyy, niin se on korkeammalla kuin Riistunturin korkeammat kohdat. Että kyllä tämä selkeästi pitäisi sanoa, jos se valinta tehdään poliittisesti, että se halutaan, että se muuttaa lopullisesti sen maisemakuvan. Ja se ei voi enää markkinoida posio sillä tavalla sitä aluetta, kun se on tähän asti tehty. Mutta jos enemmistö haluaa muuttaa sen erämaisuuden pois, niin sitten se muuttaa, mutta
se pitäisi suoraan sanoa näissä tilaisuuksissa. Joo, kannustan laittamaan mielipidettä tästä asiasta kuntaan erityisesti. Mutta haluaisin myös erottaa tätä terminologiaa, eli tuo Riisitunturin kansallispuisto, niin sehän on kansallispuisto, ei kansallismaisema. Ja tähän kansallismaisema, nehän on määritelty, niin löytyy tuolta Oulangalta. Eli sitten on tietysti se, että jollakin ei ole tällaista virallista kansallismaisemastatusta, ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö se olisi jotenkin kulttuurisesti arvokas tai merkittävä. Mutta termit. Kyllä, ja huomenna varmaan Posiolla kuullaan sitten lisää ajatuksia, mitä posiolaiset ajattelee. Puheenjohtaja. Joo. Ja tässä Suomen Sveitsi-kirjassa, joka on kirjoitettu 30-luvulla, siis kulttuurimaisema, sitä on esitetty myös valtakunnallisesti merkittäväksi maisemaksi, kansallismaisemaksi. Ja ensi vuonna se on tosiaan Suomi 100 helmeä listalla, ja Kitkajoki ja Kitkajärvi. Niin esimerkiksi tässä Suomen Sveitsi-kirjassa, niin Jäkälälahdelta kun katsotaan, niin sanotaan suoraan näin, että vaara Jäkälälahden peltotörmältä katsotaan Kitkäjärven kärjestä. Riihivaran särkkämetsäinen rinne, vähän sivummalla korkea keilamainen naatekaava, ruukkea ilmestyy, valtava jättiläiskylä, pyramiidi. Ja ylty ympäri koko järven muita. Laatikkaa korkeampi vaaroja ja tuntureita, joista huomattavin pohjoisrannalla kohova saattajamäen esitön mukaan Riisitunturin lisäksi näkyvät Kotivaara, Vasikkavaara, Mustavaara, Kirityvaara, Karitunturi, Matalavaara, Suonanvaara, Kirkkovaara, Tolvanvaara, Nuolivaara, Nolkavaara, Kouvervaara, Välivaara. Melkein loputtomuin ja pienikulmittain siintäviä vaaraselitä ja tunturihuippuja. Ensikävijöinä joudumme kaikesta tästä vähän hämmennyksemme. Tämä on siis kuuluisa Kitkajärvi, komeine, ympäristöineen. Se on näin, niin varmaan kukaan kiistää, että päättäjät joutuu näitä arvoja punnitsemaan ja päättää. Ja tästä on tosiaan, Kitkan viisat on esittänyt tätä aluetta Unescon maailmanperintökohteeksi ja maisemaksi. Tietenkään sitä ei ole sinne vielä käsitelty, mutta tätä on myös esitetty valtakunnallisesti merkittäviin maisemiin. Ja kyllä minun mielestä se pitää sanoa suoraan, että sillä alueella on kulttuurillisia arvoja ollut Suomen itsenäisyyteen lähtien niin kuin maisemakuvissa, että vaikka se ei virallisesti ole sinne merkitty, niin kyllä tämä asia pitäisi sanoa suoraan, mutta jos enemmistö päättää, että tämä halutaan, niin minkä sille voi. Mutta kyllä pitää sanoa näissä tilaisuuksissa suoraan. Se on merkitty kyllä tuohon hyvän selostuksen tämä Kitkajärvi ja maisema-alue, jota tuossa uudessa yleiskaavaehdotuksessa esitetään merkittäväksi. Maisemallisesti merkittävässä alueessa oli se maakunnallisella tasolla, niin se löytyy kyllä tämä sieltä hyvän selostuksesta. Kyllä. Okei, nyt oli tässä ja sitten sen jälkeen takaa. Ojala, minä olen tulovaa vastapäätä asuminen Kitkanrannalla. Jos mä 2 kilometriä menen Tolovaan käsin järjestöön, niin tuo hyvä, että on tuulipuisto näkyy. Ja jos on vähän hämärätä, niin rukalta näkyy kyllä aika kirkkaampaa. Tämä on kansallismaisema rakennettu jo 10 vuosien aikana. Enää tämä yksi puisto siellä. Ja se saattaa olla tässä. Se ei mulle näy se nykyinen puisto, mitä on tullut. Tämä tuleva. Milloin tämä alkaa tuottaa kilpailukykyistä sähköä, ettei tarvitse veronmaksajilla maksaa puolet siitä sähköhinnasta, että saa sen ruppelin pyörimään siellä? Onko mitään tietoa? Meidän näkökulmasta tämä saattaisi hyvinkin olla sellainen hanke, että se joku 2020-luvulla kun toteutetaan, niin se toteutettaisiin täysin markkinaehtoisesti, että ilman minkäänlaisia tukia siis siinä vaiheessa. 8 sentillä saa kilowattitunnia siirtomaksun päälle. No sanoisin näin, että ennemmin, kun puhutaan megawattitunneista, niin se on joku alle 50 euroa megawattitunne, eli onko se nyt sitten se 4-5 senttiä kilowattitunne. Siinä, mutta siihen haarukkaan tämä menee tuulivoimaan tällä hetkellä jo niiden uusista sähköntuotantomuodoista selkeästi kilpailukykyisiin. Se ei tarkoita sitä, että sitä pystyttäisiin rakentamaan markkinahinnalla, koska markkinahinta on niin alhainen ja perustuu sitten kauheasti rakennettuun vesivoimaan ja kutivoimaan, joka sitten kun saa jo näin
pääomakysymyksiä puolestaan. Rakentaa noita vesivoimaloita enempi tänne, kun täällä jokia myyttää tuonne Venäjälle. Riista on metsästysseuroja haastateltu ja niiden perusteella arvioitu näitä vaikutuksia hirviin hirvistä eläimistä. Ja täällä on Jyvässä arvioitu, että rakentamisen aikaiset suorat vaikutukset riistaeläimiin niiden elinympäristöihin arvioidaan vähäisiksi. Ja hirven osalta ja toiminnan aikaisesti on niin kuin arvioitu, että ne on niin kuin, siellä on elinympäristömuutoksia, mutta ne on vähäisiä lyhytkestoisia muutoksia hirvissä kestämisen aikana. Siis mulla on 167. Ja hirven osalta myös sitten se, että todennäköisesti se hirvien oleskelu alueella rakentamisen aikana esimerkiksi tästä voi vähentyä, mutta hirven kohtaa ja onko muuta niin esimerkki, että miten ne reagoi näihin tuulivoimaloihin? Joo, täällä on ihan viittaukset tutkimustuloksiin. Selvä, joo. Okei, ehkä mennään sitten tuohon tuulivoiman yleiskaavaan ja sen jälkeenkin voi vielä kyllä kysellä ja kommentoida. Eli sitten tuosta Timo Huttinen meille nyt avaa tämän työn etenemistä sitten kaavan vaiheessa. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli tämä kaavakartta, niin kuin on tullut tässä kaupungin puheenvuorossa esiin, niin tämä on nyt sitten se, minkä perusteella tätä sitten hanketta lähdetään mahdollisesti toteuttaa. Tässä on kaavan luonnoksessa on nyt 60 tuulivoimalaa, Jyvässähän oli 61. Ja ihan käyn lyhyesti läpi, mitä tuossa kaavapaperissa, mitä asioita siinä on todettu. Kaikki tuo vihreä alue, eli oikeastaan muu kuin tuo vesialue, joka on tuolla sinisellä, niin tämä kaikki vihreä alue on maa- ja metsätalousvaltaista aluetta, ja alue on varattu pääasiassa maa- ja metsätaloutta varten. Alueelle saa sijoittaa tuulivoimaloita niille erikseen osoitetuille alueille sekä niitä varten huoltoteitä ja teknisiä verkostoja. No sitten näiden värillä merkittyjen päämaankäyttötarkoitusten lisäksi ehkä se tärkein asia tässä kaavassa on nämä tuulivoimaloiden alueet, jotka on tuollaisella pistekatkoviivalla osoitettu TV-1 alueita. Ja siitä on kaavaluonnoksessa tämmöinen määräys. Luku TV-merkinnän yhteydessä osoittaa, kuinka monta tuulivoimalaa kullekin erilliselle pistekatkoviivalla rajatulle osa-alueelle saadaan enintään sijoittaa. Kokonaiskorkeus on enintään 250 metriä. Tuulivoimalan ja sen rakentamista varten raivattavien kenttäalueiden on sijoituttava kokonaisuudessaan alueen sisäpuolelle. Alueelle saa sijoittaa tuulivoimalan tarvitsemat maakaapelit sekä kojeistorakennukset. Edelleen ennen tuulivoimalan rakennusluvan myöntämistä on haettava ilmailulain mukainen lentoisten lupa liikenteen turvallisuusvirasto Trafilta. Sitten siinä määrätään, että tuulivoimaloiden värityksen on oltava yhtenäinen ja vaalea, kuitenkin varustettuna ilmailuviranomaisen lentoisten luvan ehtojen mukaisin merkinnöin. Ja ennen tuulivoimalan rakennusluvan myöntämistä pitää hankkeesta esittää puolustusvoimien lausuntohankkeen hyväksyttävyydestä. Eli tämmöiset määräykset sisältyy sitten siihen TV-alueisiin, tuulivoimalan alueisiin. No sitten kaavassa näkyy tuommoisia ympyröitä, joiden keskellä on pieni piste, ja se on ohjeellinen voimalan sijainti, ja voimalan tarkka sijainti määritellään rakennusluvan yhteydessä. Eli ne voivat sitten siellä liikkua toteutusvaiheessa noiden TV-aluelaatikoiden sisällä. Voimalat on myös numeroitu tähän kaavakarttaan. Sitten kaavassa on
pieni alue, joka on moreeni muodostuma, merkillinen osoittaa luonnon ja maisemansuojelun kannalta valtakunnallisesti arvokas geologinen muodostuma, se tulee maakuntakaavasta. No sitten siellä on luonnon monimuotoisuuden kannalta erityisen tärkeä alue, luo yksimerkinnällä täällä muutamia suoalueita. Ja tällä luo yksimerkinnällä on osoitettu alueella sijaitseva luontodirektiivin liitteen 4a eläinlajin viitasammakko, lisääntymis- ja levähdyspaikka, jonka hävittäminen ja heikentäminen on luonnonsuojelulain 49 pykälän perusteella kiellettyä. Kielosta poikkeaminen edellyttää ELY-keskuksen myöntämään luonnonsuojelulain mukaista poikkeuslupaa. Eli viitasammakot on merkitty, niiden elinalueet luo yksimerkinnällä. Sitten siellä on sinisellä neliöllä merkitty lähteitä, ei varmasti näy tässä mittakaavassa. Eli ne on luonnon monimuotoisuuden kannalta erityisen tärkeitä kohteita, ne on vesilain mukaisia kohteita. Nykyiset tielinjat merkitty mustalla, ohjeelliset uudet tielinjat on punaisella katkoviivalla merkitty. Sitten on ohjeellinen moottorikelkkareiki täällä pohjoisosassa merkitty sen mukaisesti, kun se on maakuntakaavaankin merkitty. Sitten pohjoisessa on pieni punainen pätkä tuossa kohdassa, se on ratayhteystarve, eli siellä on maakuntakaavassa tällainen ratayhteysvaraus, joka sitten näkyy pienenä pätkänä tuossa kohdassa. Sähköasemat on merkitty, ne kaksi, joista oli jo puhetta tänne kaavaan. Samoin tämä 110 kilovoltin voimalinja siltä osin, kun se osuu tänne kaava-alueelle. Siinä oli oikeastaan tämän kaavan tällainen juridinen sisältö. En lue noita yleismääräyksiä, mutta siellä on todettu, että se on tällainen maankäyttö- ja rakennuslain tarkoittama kaava, jolla näitä voimaloita voidaan toteuttaa suoraan yleiskaavan perusteella. Kaavaselostuksessa sen rakenne on kuvattu tässä. Se on aika paljon samankaltainen kuin se hyvä selostus. Hiukan tiiviimmässä muodossa, eli siinä on tiivistelmä, kuvattu alueen nykyinen kaavoitustilanne, siellä on kuvattu tämän suunnittelualueen nykytila, kuvattu osallistuminen vuorovaikutuskaavoituksen yhteydessä, suunnittelun tavoitteet, osa-yleiskaavan suunnitteluvaiheet, kuvattu tämä yleiskaavaratkaisu, sitten siellä on yleiskaavan vaikutukset kuvattu, suhde valtakunnallisiin alueiden käyttötavoitteisiin ja maakuntakaavoihin ja sitten tämän kaavan toteutuksesta kuvaus sekä yhteystiedot. En pitkälti sisältö on se, mitä tuosta yva-selostuksestakin sanottiin, niin se on sisällöllisesti pitkälti tuolla kaavaselostuksessa. No sitten kaavoituksen vaiheita on täällä jo kaupungin puheenvuorossa alussa todettiin, eli ehkä hiukan kerrattuna. Eli kaavoitus käynnistyi tuossa reilu vuosi sitten kaupunginhallituksen päätöksellä. Osallistumisen arviointisuunnitelma oli nähtävillä vajaa vuosi sitten. Sen jälkeen on odoteltu tämän YVAn tulosten valmistumista ja niiden perusteella on sitten laadittu kaavaluonnos. Ja kaavaluonnos on tosiaan nähtävillä nyt 30.12. asti, jolloin kaavasta voi esittää mielipiteitä. Näihin kaavaluonnoksen lausuntoihin ja mielipiteisiin laaditaan vastineet arviolta tuossa heti tammikuussa joulun jälkeen. Ja nämä vastineet sitten käsittelee yhdyskuntatekniikan lautakunta. Ja tämän saadun palautteen ja niiden vastineiden perusteella tehdään sitten kaavaehdotus, joka on tähän nyt merkitty, että se voisi olla tuossa helmi. Kuun aikana, kun se oli tarkoitus työstää. Kaavaehdotus asetetaan jälleen nähtäville 30 päiväksi, jolloin siitä voi jättää muistutuksia. Ja ehkä siellä maaliskuun kieppeillä on tavoitteena, nämä on tavoiteaikatauluja. Viivästyksiä voi tulla ja kaavoituksessa usein tulee. Ja sen jälkeen näihin lausuntoihin ja muistutuksiin sitten jälleen laaditaan vastineet, ehkä huhtikuun aikoihin. Tämän jälkeen järjestetään ELY-keskuksessa
viranomaisneuvottelu tulee maankäyttö- ja rakennuslain säädöksistä, jossa sitten käydään läpi, mikä on sitten saatu palaute ja onko kaava siinä mallissa, että se voidaan mennä viedä kaupungissa hyväksymismenettelyyn. Eli sen viranomaisneuvottelun jälkeen se kaavaehdotus sitten viimeistellään saadun palautteen ja vastineiden perusteella, ja ne vastineet käsittelee yhdyskuntatekniikan lautakunta, jonka kautta sitten kaava etenee kaupunginhallitukseen ja kaupunginvaltuustoon, joka sitten hyväksyy kaavan. Tässä on nyt laitettu aikatauluksi, että ennen kesälomia. Ja jälleen kerran tämä on tämmöinen tavoiteaikataulu, joka tietysti voi sitten erinäisistä syistä sitten muuttuakin. Ja vielä viimeisenä kaavana ehkä teille tärkein on, eli että tuolta kaava-aineistot löytyy kaupungin nettisivuilta sekä Kuusamon maankäytön ilmoitustaululta osoitteesta keskuskunja 6. Ja mielipiteen voi esittää tuonne osoitteeseen Kuusamon kaupungin yhdyskuntatekniikan lautakunta PL9 Kuusamo. Ja sama aineisto on toki täällä nyt tänään esillä. Tämän enempää näin tullut kuva. Kiitoksia. No niin. Nyt on kaikki esitykset kuultu ja nähty ja tota on keskustelun loppukeskustelun aika ja paikka, että joko hyvästä tai kaavasta tai molemmista voitte kysyä ja kommentoida. Ole hyvä. No joo, tuosta se kysyn tältä rakennuksesta, että onko tuo Isojärven pumppuasema, että tuleeko siihen saa 10 miljoonaa? Että sehän on ylireitti ja täällä nyt käyvää, kun tässä on, jos siellä netissä oleva tieto pitää paikassa, niin tämä on 50 vuoden juttu. Silloin puretaan tolvat pois ja muu, kaikki pois, että jos se pitää paikkansa, tai sitten jos ei ole harhaanjohtavaa tietoa. Ja nyt jos ajatellaan, että rakennetaan saan 10 linjat tänne ja tuota, ne puretaan 50 vuoden päästä pois, niin pitäisi nyt ajatella, että ne menisi sen kuin jossain. Meneehän ne voimalaitospäähän tuossa rukalla ja niin ne menee posiollaan. Mutta että jos ne pannaan purkumääräys jo sinne niin tuota, tässä on Unescon voimalaitoksen vielä jo suoraan sitä. Lyhyesti, että mitä siellä on esti. Se on Virttikosken väli, mutta minun käsittääkseni siinä Virttikosken ja Jumiskon välissä ne osaa kyllä. Pitäisi olla pumppuasema läpi asti. Osaako toimia? Niin, että kuka siellä pannee hankkiin, että mikä se. Eli nyt on ihan tarkkaan sitä pumppuasemaa paikallistaa, mutta tuonne Jumiskon ja Virttikosken suuntaan säännöt, jotka vaihtelevat, jotka on yhä alkuvaiheessa. Niistä on luovuttu sen esisuunnittelun jälkeen, niin se toteutetaan. Tässä nyt on kaikkiaan kysymys, jos ajatellaan ihan tätä suurinta vaihtoehtoa. Ja jos ajatellaan vielä sitten toinen kysymys tämmöistä hypoteettista juttua, että valtuusto hyväksyy sen jopa tämän kaavan ensi keväänä ja kukaan ei sitä valittaisi mihinkään instanssiin, niin milloin voitaisiin parhaassa tapauksessa päästä sinne tätä systeemiä rakentamaan? Joo, eli jos nyt suhteutetaan, niin tuossa tuo Metsälä-hanke, mistä Heini kertoi, missä Ristiinakaupungin rakenteella, niin se on ehkä noin luokkaa 200 miljoonaa se investointi. Tämä on vähintään kaksinkertainen siihen, eli mitä 400 miljoonaa. Sitten aikataulu, niin kuin tuossa totesin, niin ehkä 2020-luvulla on varmaan toteutettavissa niin ilmatus- ja tukimekanitekniikka kehittyy, mutta sitten odotellaan sitä ennen, että jos tulee tämä uusi ilmasto- ja energiastrategiassa esitetty kilpailutus, niin varmaan on valistettava kilpailutukseen sitten, jos on vaikka niin kunnossa, että se on varmaan ajan siihen 2019 tai sen jälkeen se on 2020.
Mutta ajatellaan, että niin kuin 2017-2018, niin silloin ei vielä Latinkään olisi. Todennäköisesti ei tietysti, jos sanotaan se ensimmäinen kilpailutus ilmeisesti olisi 2018, että riippuu missä ajassa vuotta se on, että jos siis osa alkuvuodesta, niin voi olla mahdollista, että siitä alkaisi markkinoistua sitten loppuvuodesta. Joku 2019-2020 on. Siitä luokkaa. Parhaassa tapauksessa. Saavutusnäkökulmasta, jos se menisi hyväksyttäväksi vaikka kesäkuussa valtuustoon tai elokuussa valtuustoon, niin siitähän sitten, jos se menee hallinto-oikeuteen joku valittaa, niin sehän on aina vuosi tai hiukan yli vuosi. Eli siinä mielessä se aikataulu voisi pitää vielä silloinkin, vaikka siitä kun valitus hallinto-oikeuteen. Joo, kiitos. Joskus oli viime vuonna niin tämä Oulun tien vartta ja sitten Rukalle menevä tämä siirtolinja, niin olisi täysin kapasiteetin mukaan, niin pitääkö tämä paikkaansa, että voiko sinne laittaa tätä sähköä niin kuin Rukan kautta, onko siellä tilaa? Saatko toimia? Joo, eli Pelton aloitekaudella on laskuttiva näin, että Rukan suuntaan on se on jotain Ei ne mene sinne alueelle ollenkaan, eikä ole semmoista mitään teknologiaa maailmalla, mitä voi häiritä, ettei ne mene sinne. Sillähän se ratkaisee tämä ongelma. Mä en itse ole linnustoasiantuntija, joten voin antaa siihen sanoa, että tuulivoima-asiat on loppuun. Me nyt tietysti seurataan mielenkiinnolla, eli tuolla Porissa ilmeisesti on se merituuli-emopuistoon juttuja ja linnutuuttaan. Pyritään saamaan tietoa, että minkälainen, toimiiko se systeemi vai ei. Sitten kaikki tämmöiset äänihäirinnät, kun sitten tulee taas mieleen, että häiritseekö jotain muita eläimiä taas sinne liittoa, kun sulla on poronhoito muun muassa sillä alueella, mutta ei ole sitten tärkeää, että toimintaan. Kaikki huomioon kaikki näkökulmaa. Sittenkö tämä niin Hannu Laakso, yksittäisen maanomistajan edustaja, sitten kun mä menin rakennuslupavaiheeseen, niin saavatko vielä yksittäiset maanomistajat henkilökohtaisen tiedon tästä rakennusluvan vireilläolosta ja silloin vielä mahdollisuuden lausua mielipiteensä? Osaanko tähän varmaan kaupungin edustaja? Rakennuslupan menettelyssä on naapurin kuuleminen ja jollei lasketa naapuriksi, ei saa tiedon. Eli naapuri saa tiedon? Naapuri saa tiedon rakennusluvassa, ellei katsota jotakin varten, että erityisestä syystä se on, katsotaan tarpeettomaksi se naapurin kuuleminen. Eli siinä varmaan on tämmöiset etäisyyskysymykset ratkaisevia sitten. Niin omistamme maa-alueen siinä aivan tässä alueen reunalla. Olemmeko me naapurina? Se riippuu siitä, kuinka lähellä tai kaukana se on se rakennettava kohde tähän naapurin rajaan. Okei. Eli yhteismaan reunalla teilläkö siitä? Osittain sisällä. Meillä on ollut tapana yleensä kuulottu tässä, kun selkeästi on, niin ollaan hakemassa rakennuslupia, niin kaikki naapurit tekevät sillä kiinteistöllä kyllä kuulua. Ja joissain hankkeissa on ollut Kiitoksia puheenjohtajasta. Sanoitte, että olette ottanut Tolvon paliskunnan kanssa neuvotteluyhteyden, mutta
Oletteko ottanut kaikkien niiden ihmisten kanssa, kenellä on oikeus siihen, EU-lla on oikeus siihen hoitoon? Oletteko ottanut huomioon? Se ei ole pelkästään paliskunnan oikeus, se on myös ihmisten oikeus. Niin näihin poronhoitoneuvotteluihin kutsuttiin tosiaan paliskuntien edustajat ja sitten riistanhoitoyhdistys. Jokaista poronhoitajaa ei ole. Poronhoitolaki 3. pykälä sanoo, että paliskunta sekä kaikki ne ihmiset, jotka se on. Eikö niin? Kaikilla poronhoitajilla on tietysti oikeus antaa mielipiteensä. Ette ole järjestäneet kuulemusmenettelyä tästä asiasta. Niin, no me ollaan järjestetty paljokunnille, mutta tässä on parhaillaan menossa nämä kuulemismenettelyt sekä YVAsta että KAVAsta. Siihen oikeuteen, että me järjestin asiat, mutta vain paljokunnille. Ei kyllä. Tästä on varmaan hyvä laittaa mielipide ja tutkitaan asiaa. Joo, mä vaan ajattelen, että miten se. Ei tässä ole sillä, että porohoitajat valitsee paljokunnille hallitukselle. Hallitus, tekee kokouksen. Ja ne on tehnyt, meillä ainakin jälkeen tässä, ne on tehnyt tämän lausunnon antaneet tänne. Ja ne antaa niin kuin poromisten puolesta sen lausunnon. Ei sillä jokaista käydä kysymässä, että mitä pitäisi olla. Se on paliskunta. Meillä kokouksessa käsiteltiin tämä asia. Mutta hyvä on tosiaan, voi kuka tahansa ottaa kantaa. Mutta paliskunta antaa aina, meillä on paliskunta antaa vain yhden lausunnon, mutta yksityisesti ihan saa jotain, mitä vastaan. Paliskunnan puolesta antaa vain hallitus ja sieltä kautta paliskunta. Ja keskus on pyytänyt niin paliskunnan lausunnon, mutta silti jokainen keski voi antaa erikseen oman kannanottonsa, että sen on mahdollista. Hyvä. Onko vielä kysymyksiä tai kommentteja? Ole hyvä. Metsähoitoyhdistys Anne Polojärvi. Mä olisin kysynyt sitä, että miten nämä vuokra-asiat etenee tässä tämän jälkeen niin kuin rakentajalta tämmöisen kysymyksen. Et meillä on semmoinen yksi esimerkki toisessa tuulivoimapaikassa, jossa hanke lähti liikkeelle ja rakentaja lähetti maanomistajille ihan sanotaan, käytännön mukaiset tarjoukset ja ehdotukset siitä, että miten maanomistajat saavat korvauksia näistä rakennuspaikoista ja tietyllä säteellä sitten kunkin tämmöisen voimalaitoksen ympäriltä. Ja jossakin vaiheessa sitten rakentamisen edetessä toimija vaihtui. Maanomistajille ei tullut mitään tietoa siitä, ja nyt kun pöntöt on valmiina, niin uusi toimija sanoi, että kiitos valmiimmaksi. Eli tässä tuli tämmöinen niin kuin, vähän semmoinen niin kuin, paha mieli nyt vähintään maanomistajille, että kuulostaa lievästi tämmöiseltä kieroilulta, mutta että nyt sen takia kysyn, että miten nämä etenevät nämä vuokrasopimukset kaikkien maanomistajien kanssa. Ja sitten, että maanomistajien kannattaa olla niin kuin, seurata tilannetta ja olla vähän niin kuin varpeisilla, ettei toista kertaa kävisi tällä tavalla. Okei, hyvä kysymys. Eli meillä on täällä kansa-alueella on jo lähtökohtaisesti sen alueen tai maanomistajien kanssa, joille voivat asioille on lähes 100% sopimukset tästä asiasta. Ja myös kuten muissakin meillä EPV-hankkeessa niin on myös sitten sopimuksia näistä tulevaisuudesta. Meillä on se että me ei, niin kuin me kehitetään ja rakennetaan maankäyttöön puistoja, niin ei tällaista toiminta-ongelmaa tule välttämättä. Ja sitten myös, että sovitaan maanomistajien kanssa näistä. Et meillä on se tavallisesti suosituksen mukaan vuokra-käytäntö sitten ollut kaikissa hankkeissa, mitä ollaan rakennettu. Eli EPV ei ole myymässä sitten kenties eteenpäin hanketta? Ei ole, se on esitinkin, niin kehitetään omaan käyttöön, rakennetaan. Uskailepa vähän isommasti niin kuin uudet. Omaan käyttöön tätä tuulivoimaa. No niin. Ei myy eteenpäin. Joo.
Niin siitä just, että tämä on ollut varmaan sellainen kuumaperusta näihin kuntienkin, että tämä oli hyvä kysymys tuota Annelta, että sinne nyt pitää varmaan tarkoitit sitä, että sinne pannaan ehtoja, että niitä ei siirretä kolmannelle osapuolelle. Nyt pitää maanomistajalle siinä tarkoittaa. Ja se kun tekee sopimuksen, niin siellä on ehto, että sitä ei siirretä kolmannelle osapuolelle. Se on yksi selitys. Sanktiot päällä. Niin siinä ei tulisi kumpikaan puoli. Niin, se on rakentajille sellainen hyvä, että jos se hyökkää vielä asiassa, niin etelään näin, niin se on hienoa. Mika. Joo, kiitos puheenjohtaja. Semmoinen, siellä on yhdessä kartassa niitä maa-ainesten ottoja, niin tuolla eteläosalla tuulivoima-aluetta, niin minä en tiedä tarkkaan tuosta näitä, mihin kohtiin sijoittuu, mutta sillä alueella oli tuohon Tolvaan Simo Korpin nimeisellä alueelle tuonne Kuusamon posiorajalle oli Maamason Energyn uraanivaltaus hakemus 2006, niin toivon että maa-ainesuunnittelussa sitten huomioitaisiin, että ei mentäisi ottamaan pahimmista uraanien säätävistä kallioista malmia tai tätä maa-ainesta, vaan selvitettäisiin, että se olisi, ei olisi näissä uraani esiintymissä siellä se mahdollinen louhinta, että kun se on niin herkästi vesiliukosta suojautuma aina sitten, kun siinä kuitenkin purroja ja jokia, jotka laskee ja kitkaa sitä alueita, niin että siitä varmaan löytyy tietoja, että ei me ottamaan maa-ainesta semmoista, että otettaisiin huomioon tässä rakentamisessa tämmöiset asiat, että tämmöisenä niin kuin varovaisuusperiaatteen näkökulmasta kommentoida. Kyllä, hyvä. Halutaanko tähän kommentoida päin? Oli varmaan tiedossa kyllä nämä uraani ja radoni ja tämän tyyppiset. No ei näissä tukesin tiedostoissa kyllä mitään uranista sanottu, että siellä hankealueen pohjoistolasta löytyy niin kuin kultaa ja mineraaleja, niin mahdollisesti, että siellä on ollut tämmöisiä malminetsintävarauksia, mutta kyllä toi... Sitä löytyy GTK-data, löytyy vanhoja karsteja uraanista malmioista. Ja löytyy kaupungiltakin ne tiedot kyllä. Siinä oli 2006 Mahdollisen Energyn uraanivaltaushakemus tuolla eteläosaan. Tämä on aika tärkeä asia, ja se pitäisi ehkä sitten... Niin, mä just sillä mä kysynkin. Kyllä, kiitoksia kommentista ja tässä hankkeen edestä. Tutkitaan asiaa. Vielä olisi näkökohtia tai kysymyksiä, kommentteja. Tosiaan, no joo. Eva Palomäki, tuon rannikolla liikkuneena ja asuneenakin, kun nämä on nämä välkien valot ja sitten se matalataajuuksinen ääni, niin miten ne tulee lopuviin tähän eläinkuntaan ja muun paikassa? Eli lentoessa valot, onko se nyt tarkoitus, että nostaa näitä viiteitä punaisia? Travia ne määrittelee meillä. Joo. Eli tuon lentoisten valojen osalta, niin tätä trafi sallii käyttää yöaikaan tuollaisia kiinteitä punaisia valoja, ja sitten jos on kirkas keli, että näkyy pitkälle, niin saa myös kimmentää tämmöisen näkyvyysantoman syötteen perusteella. Että sitten nyt huomioidaan nämä kaikki viimeisimmät tiemennukset, mitä sallitaan näiden lentoisten valojen suhteen. Mitä tulee tähän matalataajuiseen meluun, niin sitähän nyt tässä on mallinnettu esimerkiksi verrattu asumisterveysohjeeseen, missä on konsultti tehnyt työtä, ja sitten me seurataan sitä kaikkia mahdollista uutta ohjeistusta, mitä saattaa sen suhteen tulla. Ja niin kuin huomioiden etäisyydet, niin siitä ei pitäisi olla minkäänlaisia vaikutuksia. Tämä infraäänistä varmaan saadaan jotain tietoa näin kuukausin tai ensi vuoden kuluessa, mitä hallitus tässä pohdiskelee jatkossa, että kun miettii näitä tuotantotukiasioita. Tämä äänimeluhan olisi poistettu, jos ne olisi tuuliruuveja, ja savotettu lintuhommaa olisi poistettu, jos ne olisi tuuliruuveja. Kyllä. Niitä odotellissa. Hyvä, olisiko vielä ajatuksia? Tosiaan 14. tammikuuta mennessä Jyvästä ely-keskukselle ja 30. joulukuuta mennessä niin kaupungille kaavasta. Ja jos ette ole ihan varmoja, että kannattaako laittaa lupaa, niin laittakaa molempia vaikka
sama teksti, niin silloin menee hyvin perille. Okei, mutta jos ei muuta, niin mä kiitän hyvästä keskustelusta ja hyvästä illasta ja tästä eteenpäin. Niin toivotaan, että tulee palautteita ja käymme niitä tutkimaan. Kiitos, hyvää kotiin.